Tervetuloa kuuntelemaan tai katselemaan Miehen mieli -podcastia. Muutama alkumainostus. Jos tykkäät podcastista, mua auttaa tosi paljon se, että käyt tilaamassa tämän kanavan YouTubessa. Ja myöskin auttaa se, että tykkäät mun julkaisusta, annat kommentteja, osallistut tähän näin, niin se auttaa mua kasvattaa tätä podcastia ja saadaan näitä juttuja, mitä täällä tapahtuu, niin leviämään isompaan tietoisuuteen. Ja toiseksi kiitos Puhdas Plussalle podcastin sponsoroinnista. Ja sitten mennään itse jaksoon. Ja tänään mulla on vieraana Jussi Pajuniemi. Ja Jussi on kehollisdialektinen valmentaja ja terapeutti. Ja Jussi, hei, tervetuloa podcastiin. Aivan oikeasti lämpimästi kiitos ja kiva, että sä kutsuit mut. Ja onpa mukava, mutta myös jännittävää niin kuin aina. Tämän häpeän kanssa, kun tulee jokaiseen paikkaan, niin se on se jännitys. Se aina on se merkki siitä, että on joku kivan asian äärellä. Ja nykyään yritän tässä sugestoida sen pelon, mikä siihen aina lapsuudesta tulee mukaan, niin jännitykseksi ja innostukseksi. Eli mä oon siis innostunut, että mä oon täällä näin. Tosi kiva olla täällä. Joo, hei, kiva kun tulit. Ja mä voisin tähän alkuun kertoa vähän, että miten mä vahingossa, oikeastaan just sanotaan vahingossa tai sitten tarkoituksella törmäsin Jussin juttuihin. Mä olin YouTubessa, muista mikä se oli se mun aihe, miksi mä sinne YouTubeen menin, mutta mä päätin, että mä googlaan häpeä. Ja itse asiassa se oli sillä, että mä etin Kaisa Peltola jotain häpeä juttuja, kun jos jotain kiinnostaa, mutta hän on ollut mun podcastissa, kun aikaisemmin voitte käydä kuuntelemassa. Mutta sitten kun mä en osunutkaan sinne Kaisan haastatteluun, vaan mä osuin Jussin tekemiin tämmöisiin häpeä sarjoihin. Ja mä kurkkasin, että hei, että täällä on joku kaveri, ketä mä en tunne, ja tekee tämän tyyppistä juttuja, tosi mielenkiintoista. Avasin ne siitä sitten ja katselin, että okei, täällä on tämmöistä, ja laitoin bookmarkin, että okei, mä sitten jossain kohtaa palaan näiden äärelle, joka on sitten tietysti käytännössä ei ikinä, koska internet on täynnä kaiken näköistä. Mutta sitten yksi kuulija laittoi mulle kommentti aikaisemmin, ja se sanoi, että on tykännyt matskusta, mitä mä teen, ja jatka vaan hyvää matkaa. Ja sitten hän laittoi, että hei, ootko Jussi Pajuniemen juttuihin niin kuin tutustunut? Että teillä voisi olla mielenkiintoisia keskusteluja. Sitten mä sanoin, että Jussi Pajuniemen, että mikä tyyppi se oli. Ja sitten jotenkin niin kuin 1+1+1. Ja sitten mä sanoin, että hei, oikein, tämä oli tämä tyyppi. Ja mä sanoin Jussille sitten oikeastaan saman tien siitä viestiä, että okei, no tämä on joku mielenkiintoinen tyyppi. Mä en tiedä tämän jutuista paljon, mutta että mulla on vaan sellainen intuitio, että meillä olisi varmasti mielenkiintoisia keskusteluja. Jussi olikin sillä, että heti, että joo, hei, ehdottomasti hän lähtee mukaan. Ja mä kuuntelinkin sitten Jussin näitä siellä oli kaksi häpeäsarjaa, sä voit kertoa niistä sitten, niin oli tosi mielenkiintoisia ja selkeitä juttuja häpeästä, traumasta ja siihen liittyvästä dynamiikasta. Ja suosittelen ehdottomasti, jos tämä aihe koskettaa itseään, niin kannattaa käydä kuuntelemassa ja mä linkkaan ne jutut tähän alle sitten. Mutta joka tapauksessa tämä oli tämä tarina, miten mä päädyin Jussin kanssa juttelemaan. Ja me ollaan nyt ensimmäistä kertaa itse asiassa juttelemassa. Me ei ole Jussin kanssa tavattu, me ei ole muuta kuin laitettu viestiä, niin katsotaan, mitä tästä sitten tulee. Mutta kuulijoille alkuun, voisitko sä, Jussi, kertoa, että mikä sä oot miehies? Joo, koitetaan pitää sillä lailla lyhyenä, ettei me koko podcasti tähän näin. Mutta mullakin on ikä siis jonkun verran jo tässä 48 vuotta, niin siinä on sitten kaikenlaista sattunut ja tapahtunut tämän matkan varrella. Mutta mä ehkä ihan niin kuin syvimmät syyt, miksi mä olen tässä nyt sun kanssa. Tämä sattumahan on minullakin ihan yhtä vahvasti mukana. Ja Kaisa Peltola on yksi siellä mun matkalla semmoinen, mihin mä oon pysähtynyt myös. Niin kuin, mun mielestä hän on kirjoittanut äärimmäisen erinomaisesti niin kuin häpeästä. Ja niin on saanut tosi paljon omaan työhöni, omalle matkalleni. Ja jos me puhutaan omasta matkasta, mikä on niin kuin tavallaan sysännyt mut sitten tähän niin kuin omaan työhön, niin mä oon ihan avoimesti jakanut tuolla mun YouTube-kanavalla, käykää tosiaan sieltä katsomassa niitä videosarjoja, niin on jakanut siitä, että mikä on mun lähtökohta tähän elämään. Mä tuun kehitystraumasta, mä tuun sellaisesta niin kuin tilanteesta, että meillä on ollut hyvin vaikeaa siellä meidän lapsuudessa, ja
Meillä on ollut sitten tietysti sen kehitystrauman lisäksi, Juha Klaavo puhuu siitä paljon enemmän, en tiedä kuinka syvästi tänään mennään siihen kehitystraumaan, että me toistetaan aina samoja podcast-aiheita. Mutta saman asian ympärillä varmasti tänäänkin ollaan, just sen häpeän ja semmoisen yksin jäämisen tuskan ja tuskauniversumi ja kaikki tämmöiset, mutta näitä varmasti enemmän tosiaan myöhemmin, mutta sieltä mä lähden tälle matkalle. Ja se on niin kuin merkittävää, koska mä tuun ilmiön sisältä. Ja siksi mun on täytyy niin kuin ymmärtää se, että mä oon tavallaan semmoinen hyvin voimakkaasti sieltä kokemusasiantuntijuudesta, kun mä tuun. Ja mä oon tätä omaa matkaa käynyt joogaohjaajana ja joogina jo vuosia, ja mä oon yrittänyt niin kuin sen kehon kautta lähteä tutkimaan sitä, että missä ne mun juuret on. Mutta sieltä mä tulen, jos joku kysyy multa, että kuka mä oon, mä mieluummin palaan sinne ihan ensimmäisiin hetkiin mun lapsuudessa ja kerron, mistä mä oon tullut. Jotta ne ymmärtää, että minkälaisen niin kuin sysäyksen tämä mun matka on saanut niinä ensimmäisinä vuosina. Mä voin tietysti määritellä itteni akateemisesti tai tutkintojen kautta tai sitten, että mitä mä oon tehnyt ja mitä kaikkea mä osaan ja mitkä on mun resursseja niin sanotusti. Mutta mä mieluusti niin kuin palaan aina sinne nykyään, että mistä mä oon niin kuin tullut. Ja siihen mun kehitystraumaan. Mä haluan lisätä vielä, että mulla on paljon erillisiä traumakokemuksia, mikä on tehnyt tästä tosi kompleksista tästä mun omasta olemisestani. Eli mä oon hyvin kaoottisesta, mun mielestä Klaavo puhuu hyvin siitä kaoottisesta niin kuin minätiloistani, kaoottisesta minätiloistani. Mä oon sellaisista niin kuin tullut. Eli mulla on siellä eksplisiittisiä erillisiä traumakokemuksia, missä mä oon joutunut kohtuuttomasti kannattelemaan omaa yksin jäämisen häpeää. Tää on nyt iso niin kuin termi, tää häpeä. Eli tämä yksin jäämisen häpeä. Häpeä on tavallaan seuraustaso affektista tai olotilasta, mitä lapsi ei pysty käsittelemään. Ja tätä mä oon. Ja se matka, niin kuin mitä mä oon tähän päivään tullut, niin sen juuret on hyvin, hyvin syvästi siellä, mitä mä oon kokenut nimenomaan siinä kehitystraumassa, eli vaillinaisuudessa mun äitisuhteessa, ja sitten myöhemmin niissä meidän perheen tapahtumissa, jota se häpeä on ihan holistisesti varjostanut. Koska mun äiti ja isä tulee omista traumoistaan, käsittelemättömistä traumoistaan. Ja sitten tietysti se on niin kuin jakautunut meidän perheen resurssiksi, ikävä kyllä. Ja siellä on mun juuret. Se, mitä mä oon sitten myöhemmin tehnyt, mä lyhyesti sitä vielä kertaa, että te ehkä ymmärrätte, että mä en niin kuin pelkästään tuu traumasta, vaan miten mä oon niin kuin ymmärtänyt että myös metatasolla tätä mun omaa ilmiötä, tätä minussa olevaa kokemusta. Mä oon toiminut 20 vuotta lasten kanssa. Jokainen ihminen, joka on lasten kanssa toiminut, ymmärtää, että lapset on tultu tähän maailmaan opettaa meille, keitä me ollaan. Ja se, että mä oon saanut tutkia lasta ensiksi hyvin ymmärtämättömästi ja omasta, niin kuin, omista näistä mun minätiloista ja suojausista. Mä käytän sanaa suojauta, voidaan puhua minätiloista, suojausista. Dissosiatiivista osista voi joku muu myös puhua. Mä puhun ehkä persoonallisuuden suojausista. Niin tämä on se, mitä mä oon saanut tutkia sitten mun elämän aikana, eli opiskelujen ja sitten tietysti kasvatuspsykologia, kehityspsykologia, oma tuska. Sieltä mä oon niin kuin lähtenyt tähän näin, että mitä tämä niin kuin lapsuus on, miksi lapsi käyttäytyy tietyllä tavalla, miksi mä käyttäydyn lapsena tietyllä tavalla, miksi mä toin niitä lapsuuden käyttäytymismalleja aikuisuuteen. Ja tämä yksi uravaihe 20 vuotta lasten kanssa valmennuksessa, opettajana. Tämä sysäsi mut sellaiseen niin kuin tilanteeseen 2018, jo ehkä vähän aikaisemminkin mun omien kriisien kautta, sellaiseen selkeäseen kohtaan, että mä haluan jotain muuta elämässä vielä katsoa. Et mikä on johtaa tavallaan tämän lapsuuden, niin kuin, lapsuudesta seuraavaan aikuisuuteen, ja miksi me aikuiset, eli minä, mä oon itteni kautta tätä paljon katsonut, tämmöinen fenomenologinen tutkimusmatka itseni kautta, ilmiö nimeltä ihminen, niin mä oon sitten paljon sitä ajatellut, että miten mä saisin tähän selvyyttä. Eli tämä peruskysymys varmaan kaikilla meillä etsijöillä on se, että anteeksi, että kuka mä oon. Ja mä oon sitä kattonut toisten ihmisten kanssa kautta, lasten kautta ja sitten itseni kautta ja ajautunut tavallaan semmoiseen tilanteeseen myös kehollisella matkalla tämän joogaohjaajana ja omia kehon tuntemuksia tutkineena, että voiko mä jotenkin tätä kaikkea, mitä mä oon niin kuin nähnyt, niin jalostaa ehkä muiden käyttöön. Koska musta on myös hyvin voimakkaasti tämä hoivavietti. Hoivavietti syntyy kaikissa häpeään kiintyneissä perheyhteisöissä. Ja sitten mä oon tietysti joutunut niin kuin miettimään sitä, kuinka paljon tämä hoivavietti, toisten auttamisen tarve ohjaa mua tässä.
ja ollut siitä tietysti joutunut tulemaan tietoiseksi, että tämä on tämä auttajan väsymisen syndrooma tietyllä tavalla, kun se, jos ei se tiedosta sitä, että mistä se tulee. Ja sitten tämän kaiken auttamisvietin ja tutkimusten ja oman uran ja tämän akateemisen tutkimuksen kautta, mitä mä sitten lapsuudessa ihan kenttätasolla tuolla koulumaailmassa on tehnyt, niin sen kautta mä jotenkin hajautunut tämmöiseen, että mä haluan olla ihmisten apuna. Mä ymmärrän nyt tästä häpeästä ja kasvatuksesta jotain. Mä haluan tutkia sitä lisää. Mä haluan tietää, kuka mä oon. Mä haluan tietää, ketä toi ihminen, toi Vilhelmi, vaikka tuossa mun vastapäätä on, mitä se haluaa kertoa mulle. Ja sitten tämä on ajanut mut tähän kehollisdialektiseen terapeutti-valmennusrooliin, joita ei edes ole tavallaan. Että mä en ole psykoterapeutti. Ja tähänkin mä otan pikkusen kiinni siinä mielessä, että joku ajattelee, että no miksi et sä oot psykoterapeutti. Tämä olisi mun tapauksessa vaatinut lähes yli 3 vuoden pohjakoulutuksen plus se 340 000 rahaa siihen, että mä pääsen psykoterapeutiksi. Ja mä oon sen verran pragmatikko, että niin mä ajattelen, että tässä vaiheessa elämää, niin mä haluan tämän tehdä jollain tasolla itse, mikä ei aina, ja tietysti tämä mun oma ego on ollut vähän sellainen, että täytyy yksin myös pärjätä tietyissä asioissa. Ja mä ajattelin, että mä lähden tätä tekemään siitä huolimatta, että tavallaan mä en pääse siihen viitekehykseen, mihin mä ehkä haluaisin. Ja siksi mä oon lähtenyt tähän omalle alalleni, omaan työhöni, omalle tutkimusmatkalleni ja alkanut tekemään tästä omaa tietynlaista näkemystä. Mutta mitä mä en ole keksinyt yksin? Tämä mun täytyy heti sanoa, että tämä kehollisdialektinen terapia tai valmennus ei ole missään tapauksessa mitään ihmeellistä. Se on hyvin psykodynaamista, se on kehollista ja monet ihmiset tekee ihan samanlaisia asioita. Että mä en nyt tässä halua jotenkin erityisyyttäni korostaa. Sekin on yksi mun lapsuuden tavallaan trauma, sen oman erityisyyden korostamisen tarve. Niin sekavaa tämä alku, mutta minä olen lomalla ja nyt palikat jäsentyy vasta hiljalleen, mutta toivottavasti joku sai käsityksen siitä, mistä mä tuun ja minkälaisen putken mä oon tullut tähän näin ja miksi mä olen juuri tässä tänään sattumien summan kautta. Ja sä jaoit tuolla YouTubessa, että sulla on vähän niin kuin teatterimuusikko taustaa, niin onko siitä vielä vähän kertoa? Joo, ne on myös semmoisia niin kuin omia sivupolkuja ja itse asiassa tälläkin hetkellä aktuelle ja en mainosta nyt sen enempää muuta kuin kerron niin kuin substanssitasolla siitä, että just kirjoitan itsestäni olevaa romanttinen trauma-esitystä, teatteriesitystä, missä mä haluaisin yhdistää musiikkia ja tarinan siitä, että mistä mä tuun. Eli mikä on mun rakkaudettomuuden, missä on mun rakkaudettomuuden juuret, missä on se mun tuska. Mä haluaisin oman tarinani kautta antaa toivoa muille ihmisille, jotka oman tuskansa kanssa on vaikeuksissa, ja tästä tulee teatteriesitys, ja tämä tavallaan, kun sä kysyt multa, että miten mä oon sitä teatteria tehnyt, niin mä oon mennyt tietyllä tavalla sen oman ehkä sen tarpeen, kun meillä on se tarve, lapsuuden tarve, tulla nähdyksi, kuulluksi, ymmärrätyksi. Teatteri on erinomainen paikka sille, vaikkakin mä oon toiminut aika hämärässäkin viitekehyksissä, tehnyt kaikenlaista hämäryyttä, mutta toivottavasti kaikki pätkät ei ole enää YouTubessa, mitä minäkin olen tehnyt. Se on ollut hyvinkin semmoista ehkä provosoivaa, se on ollut myös semmoista hyvin kokeellista, hyvin etsivää, mutta se on ollut se tapa, millä mä olen päässyt näkyviin, koska se tarve on minussa hyvin voimakkaasti. Mä en ole saanut sitä äidin katsetta, äidin läheisyyttä ja nelihenkisessä perheessä, missä oli paljon häpeää ja traumoja, se oli vaikeaa. Ja mun piti etsiä myös kanava, millä mä saan sitä näkyvistä. Sitähän mä vieläkin toteutan tietyllä tavalla. Ja mitä musiikki on, niin mä uskon, että se on tietty osa sitä mun lahjakkuutta, mitä mä en ole itse valinnut. Eli mulla on kohtalaisen hyvä ääni laulaa, mutta siinäkin koko ajan se häpeä on estänyt mua. Ja mä en ole tiettyä niin kuin potentiaalia käyttänyt. Mä oon tehnyt soololevyä, et cetera, ollut bändeissä ja sun muuta. Mutta aina siellä on ollut se häpeä myös jotenkin estämässä se, että ei, että sä et ole kuitenkaan opiskellut musiikkia tai sä et osaa tätä riittävän hyvin ja kaikkea tällaista. Mutta se on ollut siellä niin kuin ohjaamassa tähän esiintymiseen ja tähän toisten ihmisten edessä olemiseen. Ja siitä mulla on paljon kokemusta myös ja pystyn myös ihmisiä siinäkin auttamaan, että mitä esimerkiksi se jännityksen kokemus on. Miten mä oon niin kuin esimerkiksi sitä käsitellyt, että mä tuun tähän näin. Tänäkin aamuna mä koen jännityksen, mutta mä alan pystyä niin kuin kanavoimaan sitä jo siihen, että tässä on ihan kiva olla. Että tämä ei ole sitä tuskaa, että miten mä selviän tästä tilanteesta. Mites jos me kuulijoille määritellään muutamia peruskäsitteitä, mitkä tästä on paljon jo tullut esille. Ja mä ensimmäisessä kysymyksessä kirjoitinkin tähän, että häpeän määrittely, niin voisitko sä määritellä meille, mitä se häpeä oikein tarkoittaa tai millainen se on? Ja sitten toivoisin myöskin, että sä voisit erottaa, että mitä on niin kuin negatiivisen ja positiivisen häpeän ero. Koska sit helposti kun puhutaan häpeästä, niin sit unohdetaan myöskin se, että häpeällä
se on kumminkin luontainen ihmisen niin kuin reaktio, että sillä on joku positiivinenkin funktio. Mutta voisitko sä avata meille sun ymmärrystä, mitä on häpeä? Joo. Aloitetaan tuosta, minkä sä jo aloitit. Mun mielestä avasit hyvin jo tuossa toi positiivinen häpeä. Positiivinen häpeä on yksi lapsuuden kehitysvaiheen tärkeimmistä asioista. Häpeä ohjaa meitä sosiaalisesti sijoittumaan oikein. Se jopa ohjaa meidän niin kuin koko kehoa. Meillä on kolme tavallaan septio, mitä me käytetään. Tästä me puhutaan yleisesti neuroseptiosta. Meillä on interoseptio, meillä on eksteroseptio ja meillä on proprioseptio. Eli tavallaan me asetutaan koko ajan meidän tietoisuuden tilassa siihen, että missä me ollaan. Miltä meistä tuntuu, miltä nämä muut ihmiset ympärillä tuntuu ja miten me sijoitutaan ympäristöön. Ja jos ei meillä ole häpeän käsitystä, niin me ei pystytä löytämään paikkaa sosiaalisissa tilanteissa oikealla tavalla. Onko tämä ymmärrettävää tavallaan, että mitä se positiivinen? Että tämä on myös kehoon liittyvä tämä häpeä, mutta häpeä on niin kuin kognitiivisella tasolla, häpeä ohjaa meitä löytämään oman paikkamme. Se on hirveän tärkeä tunne. Ja lapsuudessa tietyssä vaiheessa, silloin kun se itsetietoisuuden vaihe on tullut, häpeä ohjaa siihen, että lapsi kokee myötätuntoa. Tämä on äärimmäisen tärkeä yhtälö häpeän ja myötätunnon, eli terveen syyllisyyden. Nämä kaikki on vähän samassa kompleksissa, mutta näin lapsi oppii, kun lapsi tavallaan terveellä tavalla kokee häpeää tai syyllisyyttä jostakin tilanteesta. Mutta sitten meillä on tämä syyllisyyden kokemisen ja häpeän kokemisen, sekin on vähän niin kuin eri, ne on aika lähellä toisiaan, mutta niissäkin on vielä eroa. Syyllisyys liittyy tekoon. Häpeä liittyy oikeanlaisuuteen. Eli kun me lapsen kanssa vaikka ollaan, meidän täytyy eksplisiittisesti, eli ihan erillisesti osoittaa lapselle, että hei, tämä teko oli sellainen, mistä sinulta syntyi syyllisyyttä. Ja tätä me voidaan korjata pyytämällä anteeksi. Mutta lapsi voi kokea myös hyvin voimakkaasti häpeää samaan aikaan. Esimerkkinä, 3-4-vuotias lapsi pyöräilee, opettelee pyöräilee, joka on vaikeaa. Se on hyvin vaikea taito, ennen kuin se lähtee sujumaan. Lapsi kaatuu. Ei lapsi koe siinä syyllisyyttä, vaan lapsi kokee häpeää. Ja jos aikuinen tulee se, että nousepas nyt ylös, hei, kyllä se tästä menee. Joo, joo, näitä sattuu kaikille, ei muuta kuin eteenpäin vaan. Mikä me ollaan silloin ohitettu? Terveen häpeän tunne, joka meidän pitäisi pystyä sanottamaan aikuisena tai terapeutteina. Eli hei, koit sä häpeää? Tuntuuko susta siltä, että sä et kelpaa, kun sä et osannut tätä juttua? Silloin se terve häpeän tunne herää ja me saadaan siihen validointi. Eli me koetaan jatkuvasti häpeää. Me syvällä tässä tuska-universumissakin vaeltavat, me koetaan ihan tervettäkin häpeää. Mutta sitten kun nämä puurot ja vellit menee terveen syyllisyyden, häpeän ja sen lapsuuden kehitystrauman häpeän kanssa kesken, niin se usein tuo meille sitä kaoottisuutta. Mutta häpeä on nimenomaan positiivinen tunne, jonka avulla meidän pitää pystyä näkemään se meidän oma toiminta. Se menee vähän samaan koriin kuin syyllisyys, mutta me korjataan ja ohjataan sitä meidän omaa toimintaa häpeän kautta. Mutta jos emme osata sitä, eli meillä ei ole syntynyt myötätuntoa itseämme kohtaan, eikä toista kohtaan, eli lapsuudessa meitä ei ole kasvatettu kokemaan terveellä tavalla häpeää ja terveellä tavalla syyllisyyttä, on hirveän vaikea kokea myötätuntoa itseämme tai toista kohtaan, koska se vaatii sen ketjun. Saatko sä kiinni, mitä mä tarkoitan tässä kohtaa? Joo, saan kiinni ja ehkä mä niin kuin lisäisin tuohon vielä sen, että kun monella saattaa tulla niin kuin ajatus siitä, että häpeä on suhteessa siihen ympäristöön, että mitä sitten jos se ympäristö on tosi niin kuin vahingoittava, niin jos mä itse perhekonstellaatio kulmasta katson sitä asiaa, niin siinä ajatellaan sillä tavalla, että se häpeä on siellä joka tapauksessa, että häpeällä ei ole sillä tavalla moraalia. Että jos ajattelee, että niin kuin lapsuuden ympäristö on semmoinen esimerkiksi, että missä tapahtuu vaikka väkivaltaa johonkin toiseen vaikka perheeseen suhteessa tai toiseen kulttuuriin, ja sitten se lapsi ei halua esimerkiksi osallistua siihen, että jotain muita haukutaan, niin se lapsi kokee häpeää siitä, että hän ei ole samanlainen kuin hänen vanhempansa tai se ympäröivä kulttuuri. Et tietyllä tavalla se häpeässä ei ole se, että
että se häpeä ei sinänsä ole, vaikka se niin kuin menee väärään suuntaan siinä sillä tavalla, mutta se on luontainen reaktio, koska häpeään liittyy se refleksi, että me selvitään hengissä, että me halutaan olla meidän yhteisön jäseniä. Kyllä, kyllä. Ja se häpeä menee tosi syvälle siihen niin kuin perus inhimilliseen tarpeeseen olla elossa, olla yhteisön jäsen. Kyllä. Sen takia se onkin niin haastava tunne, koska suurin osa meistä kasvaa ympäristöistä, jotka on enemmän ja vähemmän dysfunktionaalisia. Kyllä. Mutta sitten voisitko sä jatkaa meille, mitä sun ajatus on, kun hiukan päästiin siihen positiiviseen häpeään, että se on niin kuin sosiaalinen tunne, joo, auttaa meitä hahmottamaan ympäristöön, yleensä tietysti lähiympäristöä myöskin suhteessa itseemme. Niin miten siitä häpeästä tulee Jungia lainatakseni sielua syövä tunne? No kun silloin meidän täytyy ottaa tämä negatiivinen häpeä, tämä oli niin kuin hyvä jatkokysymys tähän ja hyvä niin kuin syvennys myös toi, että nimenomaan joissakin yhteisöissä meidän on vaikea ymmärtää edes, mikä on häpeä, koska siellä on tavallaan se häpeä rakennelma ympärillä, ja sitten meillä on vielä häpeä siitä, että me ei pystytä liittymään siihen rakennelmaan, joka ylläpitää sitä häpeää. Eli niin kuin sä näet, niin tuossa sä heti jo kuvaat kahta niin kuin tiettyä häpeä rakennelmaa, josta me sitten aletaan muodostamaan sitä meidän persoonallisuutta. Mutta negatiivinen häpeä on mun mielestä, mä itse kuvailen sitä niin sillä tavalla, että mitä se negatiivinen häpeä on. Mä menen trauman kautta, ja traumaksi mä lasken myös kehitystraumassa. Tronikin still face on aika hyvä, jos haluan niin kuin ymmärtää, mitä lapsessa tapahtuu, että mikä on tavallaan se seuraus sitten, kun lapsi ei saa sitä emotionaalista yhteyttä äitiin. Primäärikasvattaja äiti, lähdetään siitä niin kuin hypoteesisesti, että se äiti on nyt siinä. Jos se äiti on, niin se on joku muu primäärikasvattaja. Eli lapsen täytyy saada se yhteys äiti. Ja tämä on nyt, puhutaan, mä luulen, että se on niin kuin kohtuaika jo, mutta sitten puhutaan 01, 03. Eli 1000 ensimmäistä päivää. Alan and Shaw puhuu 1000 ensimmäisestä päivästä. Juha Klavu puhuu ensimmäisestä vuodesta. Moni muu puhuu jostakin muista vähän aikajänteistä. Mutta yleisesti mä tarkoitan, se on se aika ennen tiettyä itsetietoisuuden niin kuin aikaa, missä lapsi on osa niin kuin äitiä. Ja osa sitä perheyhteisöä, missä siellä on myös muut kasvattamassa. Ja tämä negatiivinen häpeä on mun mielestä sitä, että lapsi ei saa sille omalle affektille. Nyt jungilaisittain puhutaan sitä affektista, joka on mun mielestä hänen traumakäsitteen koko ydin, mistä se on sitten lähtenyt vähän pirstaloitumaan, eikä sitä ehkä ihan ymmärrettykään. Ja mä tuun voimakkaasti kehollisuudesta. Mä uskon, että se affekti on se. Eli nimenomaan se affekti, mihin lapsi ei saa sitä regulaatiollista kanssasäätelyä. Eli tässä on nyt se tärkein timanttikohta, jos me ymmärretään se, että lapsi ei saa omalle vaikealle, ahdistavalle, pelon tunteelleen kanssasäätely. Ja tämä kanssasäätely on se sana, joka meidän pitäisi kanssa ihmisenä ja aikuisena ja kasvattajina ymmärtää. Kanssasäätely tarkoittaa upregulating ja downregulating. Eli mä en tiedä, onko tämä suomenkielinen sana voisi olla vaan niin kuin tämmöinen huipputunteiden, eli tämmöisten ilon ja positiivisten tunteiden säätely, mutta myös negatiivisten tunteiden säätely. Ja mä en käyttäisi positiivisia ja negatiivisia tunteita, koska ne konnotaatiot on vaan hankalia. Kaikki tunteet on tärkeitä. Meillä täytyy olla voimakkaita rakkauden ilon tunteita, jotta meillä myös olla voimakkaita surun, vihan, pelon, häpeän tunteita. Ei ole positiivisia tai negatiivisia, mutta tämä spektri täytyy syntyä kanssasäätelyssä. Ja tämä on yksi harha myös, että me luullaan, että lasta täytyy aina vaan silloin, kun lapsi voi huonosti, meidän täytyy säädellä. Ei. Lasta täytyy kannustaa rohkeaan ja voimakkaaseen sen oman ilon tunteen ilmaisuun. Eli katse, vau, ihanaa, sä oot siinä, vau, hyvä. Ne on niitä juttuja, millä lapsi oppii sitä koko spektriä käyttämään. Ja mä väitän näin. Tällä asiakaskokemuksella, omalla kokemuksella, suomalaiselta kansakunnalta puuttuu hyvin paljon tämä upregulating-osa. Me ei osata kannustaa siihen semmoiseen ilon näyttämiseen ja räiskyvyyteen ja ekspressiivisyyteen. Niin mä uskon, että siinä on niin kuin yksi iso juttu. Mutta mä palaan vielä siihen negatiiviseen häpeään. Eli tämä häpeän tunne on kognitiivinen tunne tietyllä tavalla. Yhdyn tuossa hyvin paljon siihen, mitä Juha Klavu tuossa kirjassaan, huikeassa kirjassa lapsuuden kehityksellinen trauma, miten hän kuvailee sitä. Se on tuskan tila. Se on ahdistuksen, pelon ja tuskan tila. Ja tästä mulla on kehollisia kokemuksia. Mä tiedän, mistä mä puhun. Ihan kokemustasolla. Mä en nyt tee sitä induktiivista virhepäätelmää, että tämä, niin kuin Juha puhuu usein, niin mä en tee tästä omasta kokemuksestani universaali. Mulla on myös ihan kliinistä tutkimusta niin kuin asiakkaiden kanssa. Se tunne on valtavan
se on pelko. Se on ahdistus, ja sitä on se häpeä, koska me jäädään sen kanssa säätelemättömän tunteen kanssa yksin. Meillä ei ole ketään, joka ymmärtää meitä. Meillä ei ole kukaan, joka osaisi tätä säädellä. Ja tästä syntyy häpeä, ja häpeä kun voimistuu, me ei kelvata kenellekään, ei edes avun piiriin. Tätä on negatiivinen häpeä. Se syntyy kanssa säätelemättömissä tilanteissa, vaikean tunteen ymmärtämättömyydessä ja kokemattomuudessa, ja lapsi kokee jäävänsä yksin. Tästä seuraa häpeä, joka alkaa ohjaamaan sillä kelpaamattomuuden ohjuritunteella meitä pois ihmisestä, eli yksinäisyyteen, tai välttelyyn, tai vihaan, tai narsismiin. Saatko kiinni? Saan kiinni, ja varmaan niin kuin ehkä tekisin semmoisen erottelun siihen vaan, että niin kuin jos ajattelee häpeää semmoisen pinnallisena, jos se vaan tuntuu, että mua hävettää, niin sitten se on, niin kuin se viesti on siinä, että minä tein väärin jonkun asian, minä olin väärin. Ja sitten kun se häpeä muuttuu osaksi meitä, niin sitten se sana on minä olen väärin. Että se on niin kuin joku fundamentaalinen olemuspuoli, mikä meissä on, niin on jollain tasolla väärin. Ja musta tuntuu, että se on niin kuin se paikka, missä Jung puhuu siitä, että se on niin kuin sielua syövä tunne, että niin kuin, että koko ajan vaan paikassa, jos ei ole semmoista mitään, niin kuin, että mitä voidaan kaataa sinne sun tyhjyyteen, että se täyttäisi, koska se, niin kuin se on sinun lähtökohta, minä olen väärin. Ja se on niin kuin kaikkein pahin. Mutta miten ihmeessä tuommoinen ruvetaan parantamaan? Mitä ihmisen pitää tehdä? Miten pitää matkata, kun meillä on tämmöinen tunnekokemus jääty sisälle, on se sitten traumasta, ympäristöstä, mistä vaan tullut. Miten sä lähtisit viemään ihmistä eteenpäin tämän tyyppisen asian kanssa? Mä otan ihan vielä häntää tuohon, että mä vielä just tosi hyvin mun mielestä sanallistit sen. Mä vielä kerran tuun siihen, koska kuulijoiden täytyy ymmärtää, että on kyse teosta ja sitten on olemuksesta. Siis tavallaan se, mikä mä olen ja sitten mitä mä oon tehnyt. Nimenomaan se terve häpeäsyyllisyys on tekoon pohjautuva usein. Ja se on tosi tärkeää tutkia niitä. Mutta tämä olemus on nimenomaan sitä, se on tuska, se on kipu siitä, kuka mä oon. Ja me itse asiassa se ei ole edes mitään semmoista, että mä oon. Siellä ei ole niin kuin mitään. Mä oon mennyt sellaiseen kokemukseen, missä mä tunnen, että mua ei ole. Mä voisin ehkä myöhemmin jakaa, nyt mä haluan tähän vielä keskittyä tähän niin kuin tilanteeseen, että mikä. Tämä on nyt semmoinen kysymys, tiedätkö Viljami, että tällä kun minä vastaan tähän oikein noin 3.5 minuutissa, niin me olemme ratkaisseet yhden ihmiskuntamme suurimman haasteen. Lähdetään niin kuin kunnioittavasti tähän niin kuin vastaukseen, että mä en pysty tähän vastaamaan, että mulla ei semmoista erityiskykyä ole, mutta ehkä mä lähden kuvailemaan sitä, että mitä meiltä puuttuu, että miksi meillä on syntynyt se häpeän kokemus ja miksi me tarvitaan tietyllä tavalla tätä terapiamaailmaa niin kauan, kun meidän yhteisö tai yhteisöt, yhteiskunta on jollain tasolla ymmärtänyt tämän trauman merkityksen, kehitystrauman, erillisten traumien merkityksen ja alkaa resurssoimaan siihen rakenteeseen. Niin kauan me ollaan tässä korjaavassa menetelmässä. Eli mä olen korjaava toimenpide, eli Jussin luokse tullaan, kun kolmannessa persoonassa Jussin luokse tullaan sen takia, että elämä on tullut tiettyyn pisteeseen ja tämä tuska alkaa tulee ylös, eikö niin? Tämä on tämä yksinjäämisen häpeän tuska. Ja useimmiten tämä liittyy parisuhteiden päättymiseen. Tämä on mun kokemus. Koska se parisuhteen päättyminen, ja nyt mä haluan rakkaudella kunnioittaa, mutta kun tämä keissi on nyt tullut esille tässä julkisuudessa, Miki Liukkonen on poistunut tämän keskuudestamme, ja hän kuvaa sitä, että kuinka tuskasta hänellä on ollut. Ja mun mielestä hänen esimerkki on sellainen, mihin meidän pitäisi pysähtyä kollektiivinen. Eli pysähtyä siihen, että miksi hänellä oli niin paljon tuskaa. Vaikka hän oli nerokas kirjoittamaan kaikkien arvioiden mukaan, hän oli lahjakas, mikä hänessä oli tuskaa. Ja mä en ota häntä enempää esimerkiksi, mä haluan vaan niin kuin myös mä haluan tuoda sen ymmärryksen, että tämä on koko ajan meidän näkyvissä meidän ihmiskohtaloissa tietyllä tavalla. Ja näihin meidän pitäisi pysähtyä, että mikä on se meidän tuska ja millä me tätä tuskaa, tätä yksin jäämisen häpeää voidaan lievittää. Ja kun sä kysyt, että millä, niin mä vastaan siihen, että se on toinen ihminen.
Koska meidät on biopsykososiaalisesti, me ollaan niin kuin, me ollaan mallinnettu tämä, ja me ollaan niin kuin wired up, meidän niin kuin koko systeemi, psyykkis-fyysinen kokonaisuus etsii toista ihmistä. Ja meidän aika, tämä trauma-aika repii koko ajan meitä pois toisesta. Meidän yhteisöllisyys on hävinnyt hiljalleen, en mä sano kokonaan, mutta se on niin kuin suunta. Meidän todellisuus on siirtymässä virtuaalimaailmaan, niin kuin meilläkin tässä. Me olemme tässä, emme enää hengittäviä ja energiaa vaihtavia ihmisiä. Tämä nyt sentään tuo jotain, koska me nähdään toisemme. Mutta tämä on niin kuin se trendi on tässä. Eli me revitään koko ajan enemmän yksilöiksi. Ja kun se on häpeä, ja se vahvistaa sitä meidän kollektiivista traumaa, eli sitä yksin jäämisen tunnetta. Siksi ihmiset tulee mun luo. Siksi ihmiset menee terapiaan, psykoterapiaan tai menee ryhmiin, koska ei ole enää yhteisöllisyyttä. Ja sen takia mä sanoin, että se toinen ihminen on se. Ja sitten siihen pitäisi vielä lisätä, että toinen ihminen, joka ymmärtää. Toinen ihminen, joka on turvallinen. Ei se riitä, että on joku ihminen. Jos mä menen mun entisten huumekavereiden tai dokukavereiden, mä en edes alkuintrossa kertonut, että mä oon ollut päihderiippuvainen hyvin voimakkaasti. Ja tää on se tyhjö, mitä mä oon yrittänyt täyttää. Tää on se tapa, millä mä oon sitä tyhjöä yrittänyt täyttää. Hetkellisesti tyhjöstä pois, jälleen taas sinne olotilaan, sinne tuskauniversumiin takaisin. Mutta jos me otetaan niitä kavereita, että me mennään tuonne kuppilaan, otetaan pari kaljaa ja yritetään selvittää meidän traumaa, se ei onnistu. Me tarvitaan ihmisiä, yhteisöä, missä me mennään hitaasti, rauhallisesti, turvallisesti kohti sitä meidän syntymätöntä minuutta. No onko se yhden kerran keikka? Mulle tulee ihmisiä niin kuin välillä tuonne, ne tulee yhtä kertaa kysymään, että hei, et, olisiko sulla just jotkut työkalut mulle, että millä tästä häpeästä nyt sitten pääsee. Häpeästä täytyy kasvaa uudelleen ihmiseksi. Ja se täytyy tapahtua rakkaudessa, myötätunnossa, hyväksymisessä, yhteistyössä, symbolisessa tilassa, transferenssin kautta, vastatransferenssiin ymmärtäen, ei ole helppo keikka. No, halutaanko me jäädä, kysymys, millä mä esitän sulle, halutaanko me jäädä mieluummin tähän korjaavaan, ja me terapeutit sitten täällä briljerataan meidän tiedolla, ja päästään niin kuin kertomaan, että miten tämä kannattaisi tehdä, vai kannattaisiko meidän, niin kuin mä tuun tässä sosiaalipedagogisesta näkökulmasta, kannattaisiko meidän alkaa niin kuin tavallaan ymmärtää tämä niin kuin rakenteellisena haasteena. Ja mä tiedän, että sä osaat siihen vastata, mutta ehkä tälleen niin kuin ihmisille, että mitä kahta kenttää meidän täytyisi tässä tutkia koko ajan. Tämä on niin kuin se iso kysymys. Mulla yksi iso ajatus rypäs oikeastaan, lähti tuosta liikkeen, mitä sä sanoit, mutta oikeastaan myös niistä, mitä sä jaoit siellä sun häpeä luennoilla tai häpeä sarjoissa, ja mistä mä haluaisin jutella sunkaan. Mä oon pienen niin kuin sivuaskeleen tässä, mutta me puhutaan edelleen niin kuin tästä samasta asiasta. Ja mä laitan kaksi asiaa samaan aikaan ilmaan. Trauman ja jonkun sortin tuen, resilienssin kautta resurssit. Ja kun tähän aiheeseen menee syvälle, tai sukeltaa häpeä, trauma, tämän tyyppinen työskentely, niin mun nähdäkseni yksi iso haaste on siinä se, että me lähdetään liikaa niin kuin identifioitumaan siihen, että asiat on huonosti, meillä on jotain traumaa, niin mikä se on se toinen puoli siellä, mitä sä tietyllä tavalla äsken kutsuit, että mistä me löydetään ne yhteiset, löydetään ne ihmiset, joiden kanssa meillä on hyvä olla ja voidaan eheytyä, niin mikä on se vastapaino sitten traumalle? Mikä on se hyvä siellä toisella puolella, jota me täytyisi rakentaa, ettei niitä traumaa, häpeää tulisi? Voitaisko me puhua hiukan aikaa siitä toisesta puolesta? Joo. Miltä se sun mielestä näyttää? Mitä se on, mitä me tarvitaan? Joo, ehdottomasti. Ja mun mielestä tämä kulkee just nimenomaan käsi kädessä, että tätä pitää katsoa kokonaisuutena. Mun mielestä se on hyvä. Niin kuin... Ja sitten mä aina mietin sitä, että mun mielestä kannattaa lähteä niistä asioista, jotka on niin kuin tavallaan helpoiten korjattavissa. Mä oon silleen pragmatikko, että John Dewin niin kuin jalanjäljellä. Että mun mielestä niin kuin kannattaa keskittyä siihen, ja mä puhun tämmöistä tylppäterapiasta. Tylppäterapia on sitä, että miten me saadaan niin kuin itsellemme lisää just näitä resursseja. Eli mitkä on meidän resurssit? Eli tämä turvallisuus on sellainen, mikä niin kuin isona kattokäsitteenä mä haluaisin sen niin kuin esitellä. Ja
Mä oon nyt yrittänyt sitä tietysti alkaa tässä lähiyhteisönkin viemään, mutta tietysti ihmiset on vähän kaukana siitä vielä, että ne ei niin kuin ymmärrä, että mitä on tämä turvallisuus. Esimerkiksi turvallinen kommunikaatio. Koska mä tuun perheestä, missä turvallista kommunikaatio ei ole. Ja mä opin olemaan myös turvaton toisille ihmisille. Eli käyttämään tätä mun narsistista ylemmyyden osaa, välillä sitä, just sitä alistavaa osaa, välillä mä menen uhriminä tilaan. Ja mä en koskaan tavallaan löydä sitä turvallisuuden tunnetta, koska se mun mistä mä tuun, niin on se turvattomuus. Ja sitten mä oon joutunut myös yhteisöihin, missä sitä turvallisuuden tunnetta ei ole pystytty vahvistamaan. Turvallisuus on se iso kattokäsite, minkä alla ihminen pystyy rentoutumaan. Ja kun me menee kolme tasoa aivoissa, meillä on liskoaivot, sitten on nisäkkään aivot ja sitten on neokorteksi. Sitten on tämä niinku kuoriosa, jos me jaetaan tämmöisellä kolmella osalla, tietysti mä en ole neurobiologi, mutta enkä aivotutkija, mutta jos me mennään tämmöisellä kolmeosaisella jakamisella, niin meidän täytyisi tavallaan nämä kaksi osaa myös niinku turvata. Eli meillä täytyisi ne ympäristöt olla turvallisempia, missä me toimitaan. On ne työyhteisöjä, on ne kouluyhteisöä tai vaikka tämä tilanne. Eli millä tavalla mä ilmennän sulle, että sä oot turvallinen mulle? Miten mä niin kuin näytän mun kehon kielellä, mun äänen sävyllä, mun olemuksella, ilmeillä, eleillä, että hei, mä dikkaan susta. Että tää on mun vaan vaikeeta, tää on iso aihe, mun tekis mieli lähteä niin kuin kovasti barrikaadelle ja paatoksella tätä niin kuin ohjaamaan kaikille, niin pitää. Mä oon sitä tehnytkin mun videosarjassa vähän, jokainen, joka seuraa mun, niin näkee varmaan mussa sitä tarvetta, sitä mun lapsuuden tarvetta puolustautuu liian voimakkaalla aseella. Ja tätä mä oon joutunut niin kuin pohtimaan omalla matkallani, ja mä toivoisin, että mä pystyisin yhteisöllisemmin tuomaan tällaisia elementtejä. Mitä on meidän turvallinen kommunikaatio? Se on kaikista yksinkertaisin tapa tuoda sitä turvallisuutta lisää ja sitten antaa ihmiselle vähän sellainen, että hää, okei, mä voinkin olla ehkä vähän niin kuin se oma itseni. Että mun ei tarvitsekaan tässä puolustautua koko ajan suorittamisella tai just sillä narsismilla, ylemmyyden tunteella tai uhriminätiloilla, alemmuuden tunteella. Mitä se ikinä onkaan? Viha nyt on yksi usein niin kuin yleisimpiä keinoja puolusteltu toisiin ihmisiin vastaan. Aggressiivisuus, turhautuminen, passiivis-aggressiivisuus, välinpitämättömyys, nihilismi. Nehän on ajan kuva myös tietyllä tavalla. Eli jahas. Pieniä teknisiä ongelmia. Koitetaan jatkaa suurin piirtein siitä, mihin jäätiin. Ja me puhuttiin tuossa siitä, että mitä me tarvitaan häpeän ja trauman vastineeksi. Minkälaisia ympäristöjä me tarvii luoda, jotta nämä häpeä- ja traumakokemukset eivät olisi niin intensiivisiä ihmisillä, tietysti lapsilla, nyt lähtökohtaisesti, mutta myöskin toisella ihmisellä. Ja Jussi puhui siitä turvallisuudesta. Me täytyy lyödä turvallista kommunikaatiota, miten me ollaan turvassa toistensa kanssa. Ja siitä oikeastaan mul herää sellainen kysymys, että sä mainitsit tuossa vihasta ja aggressiosta. Ja jos joku ilmaisee vihaa ja aggressioa sua kohtaan, niin todennäköisesti sä et koe olevassa turvassa. Joo. Niin voitaisiko me puhua hiukan siitä myös sitten taas positiivisesta vihasta ja aggressiosta, kun mä oon ollut mukana paljon tämmöisestä, no puhutaan miestyöstä niin sanotusti, jossa etsitään uutta positiivista miehen mallia, mitä on olla mies. Ja siellä tulee tosi usein esille semmoinen, että mies on parhaimmillaan turvan tuoja, jolloin se positiivinen viha-aggressio on raja, jonka sisällä me voidaan olla turvassa. Mm. Voisitko vähän puhua siitä, miten sä koet tämän positiivisen vihan ja aggression ja semmoisen turvan luomisen tämän avulla? Miltä se kuulostaa sun korvaas? Joo, mä voin ottaa tuohon hyvinkin kiinni, ja en tosiaan tiedä ihan mihin jäi. Oli semmoinen paatos meneillä, että ei tiedä mihin pääsi, mutta turvallisuudesta puhuttiin, ja pahoittelut siitä sen verran otan kiinni, että tämä on välillä tätä. Tämäkin on turvallisuustekijä tavallaan, että aina voi yhteydet katketa, ja sitten pitää kuitenkin niin kuin ymmärtää, että tämä elämä on tässä koko ajan, että vaikka tämäkin on tietynlainen turvattomuustekijä, että mä en nyt tiedä, että miten tämä homma nyt etenee, mutta sen kanssa voi elää. Mutta joo, palataan tuohon tai mennään tuohon
aggressio viha hyvin lähellä mun sydäntä, hyvin lähellä mun kokemuskenttää. Mun suurimmat haasteet on ollut vihan hallinnassa. Ja edelleen mä joudun sen kanssa tekemään töitä, koska mun täytyy ensiksi palata siihen, että viha on affekti. Viha on siis... Voiko sä kertoa, mitä sä tarkoitat, kun sä sanot affekti? Affekti on kehon tuntemus. Sensation, body sensation, kehon tuntemus, affekti on se, mitä mä tunnen täällä näin. Sille ei ole kognitiivista määritelmää vielä. Meidän täytyy muistaa tämä, koska me yleensä sekoitetaan. Tässä on yksi hyvä esimerkki, ennen kuin mä menen vihaan tarkemmin. Pelko ja innostus, ne on samanlaisia tunteita. Ne on affektitasolla samanlaista väreilyä aiheuttavia tunteita, esimerkiksi esiintymisessä. Ja meidän aivot alkaa tulkita sitä tunnetta, koska meillä ei ole välttämättä riittävästi positiivisia kokemuksia sitä innostumisesta. Esim. Lapsuudessa sitä innostumista ei ole tuettu, vaan sitä on, tai sitten koulujärjestelmässä, sitä on mieluummin niin kuin laskettu. Silloin siihen innostumisen tunteeseen syntyy konnotaatio. Se on kognitiivinen vasta, se tulkinta, että tämä tunne minun kehossani ei ole hyvä. Tätä minä en saa kokea. Ja tämä on yksi tärkeimpiä juttuja. Mä väittäisin meidän suomalaisuudessa, meidän miehisyydessä, ehkä universaalissa miehisyydessä on se, että me emme uskalla kokea sitä affektia. Eli vihaa ei ole saanut tuntea. Ja kun viha on useimmiten, kun me lähdetään lapsuutta niin kuin perkaamaan ja tätä meidän mielen rakennetta, se on sekundaaritunne. 99% meidän ei tarvi olla vihaisia. Et jos meidän täytyy lyödä tuolla, niin kuin minäkin olen tehnyt sitä, lyödä tuolla liikenteessä nyrkkiratti, koska etumaiset autoilijat ei osaa toimia, niin kyse ei ole oikeutetus vihasta, vaan siellä on jonkinnäköinen sekundaaritunne sillä vihalla, eli se suojaa meidän avuttomuuden, toivottomuuden tunnetta, esimerkiksi sitä, että me olemme myöhässä kohta jostain, jos me emme tätä hommaa saa nyt pakettiin. Ja mitä noi muutkin törttöille. Eli me projisoidaan sitä vihaa. Meidän täytyy erottaa tämä, että meidän affektitasolla viha on tärkeä tunnistaa, mutta se, että miten se ilmentyy meistä, niin se tekee meistä ihmisiä. Ja minä voin kertoa, että mulla on ihmissuhteita ollut, en haluaisi, toivottavasti tämä ei ole leikattavaa materiaalia, no kyllä mä oon tästä aikaisemminkin puhunut, niin mä oon ilmaissut vihaa todella ei-produktiivisesti. Mä oon kertonut jollekin ihmiselle, että olisi parempi, että jos painoisit niin kuin VIII jonnekin, tuonne noin. Ja se ei ole oikein. Se ei ole tervettä vihan näyttämistä, vaan se aiheuttaa lisää toisessa ihmisessä turvattomuutta. Jos mä haluaisin olla ei-toksinen, niin tietenkin mä yrittäisin kertoa se, että nyt musta tuntuu, mulla on tämä vihan tunne. Mä tunnen tämän. Ja jos se on liian kova, niin mun täytyy mennä hetkeksi pois ja tulla takaisin. Ja kertoo, miksi mä tunsin tämän vihan tunteen. Mutta kun me ei tunnisteta sitä affektitasolla, ja me annetaan se esimerkiksi miehet, me usein annetaan sen kerääntyä. Eli tulee sitä kontrollia, tulee sitä ohjaamista, tulee niitä vastoinkäymisiä, mutta pörkele eteenpäin mennään, ja ei tässä auta nyt jäädä valittamaan ja ainakaan puhumaan kenellekään. Se on se suomalainen vähän se miehen malli tavallaan. Se on sitä, että me mennään eteenpäin. Me ei puhuta, että meitä harmittaa joku tunne. Me koimmekin häpeää, me koimmekin pelkoa. Ja tämä on se, meidän täytyisi ensiksi päästä siihen affektiin, eli sinne kehon tuntemukseen, ja tunnistaa se, että mitä ajatuksia tästä seuraa, millaisia toimintamalleja, eli profiloida meidän viha. Se ei auta yhtään mitään. Mä voin kertoa, että mä menen tuonne metsään ja hakkaan raivoissani noita puita tuolla poikki kirveen kanssa. Tai hakkaa nyrkkelysäkkiä. Jos se olisi keissi, niin Mike Tyson olisi ihan vapaa traumoista. Ei se vihan ilmentäminen ilman sitä affektin tunnistamista, se ei tuo mitään, koska silloin ei yhdisty keho eikä mieli. Ja silloin meidän täytyy tosi voimakkaasti ymmärtää sen tuntemuksen, niin kuin se mikä on sen volyymi, mihin se mua ohjaa. Ja mä en tiedä vastasinko mä yhtään kysymykseen, mutta mä oon aina... Mä en ole itse osallistunut tällaisiin vihanpurkuseremonioihin tai mitä ikinä se onkaan, koska mä en tietyllä tavalla mä en usko siihen. Tämä on ehkä mun vaillinaisuutta ja voi olla, että mun täytyy vielä kokea tämä ja saada se herä havahtuminen, että se on niin. Mutta mä oon paljon kokeillut sitä itse. Mä oon hakannut joogapolsteria, mä oon hakannut nyrkkelysäkkiä, mä oon huutanut, mä oon tehnyt vaikka ja mitä. Se on ollut tärkeää siinä mielessä, että mä saan kerrankin näyttää sen tunteen. Se on alkulähtökohtana, se on tärkeä juttu. Että mä saan, voi olla, että mies ei ole esimerkiksi ikinä voinut olla vihainen, mutta kun mulla se ei ole keissi. Mä oon esimerkiksi jalkapallokentillä ollut pelkkää vihaa.
Mä oon ollut ihmisten kanssa pelkkää vihaa. Mun parisuhteessa mä oon ollut vihaa. Ei se ollut siitä kiinni, että mä en osaa näyttää vihaa, vaan mä en ole ymmärtänyt, miltä se viha tuntuu ja, ja mitä se yrittää suojella. Ymmärrätkö vähän, mitä mä yritän tässä... Niinku... Joo, kyllä mä saan kiinni. Joo. Ehkä mä tarkoitin enemmän sitä, että okei, se vihanpurkuseremoniat ja muut, niin se on ehdottomasti tärkeää, jos ei ole kontaktia vihaan niin kuin lähtökohtaisesti, niin se on yksi osa sitä. Mä enemmän tarkoitin siinä ehkä sen vihan ja aggression integroimista itteensä. Mielestäni Jordan Peterson on sanonut sen tosi hienosti, että integroitu viha ja aggressio on kyky sanoa ei ja seisoa sen takana. Kyllä. Että sitten se... Että me, niin kuin sä puhut, että siihen affektiin, niin täytyy ensiksi päästä kiinni siihen affektiin. Yes. Jos ei meillä ole yhteyttä siihen, niin se on ihan turha mennä sitten pidemmälle. Että täytyy, puuhun täytyy kiivetä niin kuin tyvestä. Kyllä. Mutta tässä mitä mä niin kuin hahmottelen on se, että musta tuntuu siltä, että varsinkin tästä traumakeskustelusta ylipäätänsä puuttuu se, että kuinka paljon me tarvitaan niin kuin positiivista vihaa ja aggressioa pysytäksemme turvassa. Ja että meillä ei ole olemassa niin kuin mitään semmoisia täydellisiä turvan paikkoja missään ikinä, niin kuin ehkä joku häilyvän hetken ajan, koska maailma ei ole turvallinen paikka. Täällä on kaiken näköistä ilmiöä ja me täytyy niin kuin oppia tietynlainen, mä en sano paksu nahkaisuus, mutta semmoinen terve raja itsellemme, joka musta tuntuu, että se unohtuu, että tulee tosi usein vaan sitä, että me täytyy vaan pehmustaa meidän ympäristö niin kuin semmoiseksi pumpuliksi, jossa mikään ei voi koskea meitä. Joo. Joka niin kuin hieno fantasia sillä tavalla, jos todennäköisesti liittyy tämmöiseen se jungilaiset tai äitikompleksiin, että halutaan takaisin kohtuun, missä kaikki vaan niin kuin on pehmeitä ja kaikki vaan tuodaan meille, mutta eihän ihmisen elämä semmoista ole, vaan me tarvitaan niin kuin se terve raja, terve viha, terve aggressio. Siitä mä ehkä puhuin tässä, mitä mä koitin hahmottaa. Tosi hyvä, ja otan tuostakin erittäin hyvä, ja pahoittelut, että en saanut ehkä ihan siitä ensimmäisellä avauksella kiinni, mutta mä jotenkin kuulen, että sä puhut tavallaan siitä terveestä erillisyydestä. Eli se terve erillisyys on sitä, että me ymmärretään, että me ei olla symbioosissa kenenkään kanssa. Tämä on esimerkiksi yksi erittäin suuri parisuhteiden haaste. Eli tämä häpeä ohjaa koko ajan, tämä häpeä itsestä, kelpaamattomuuden tunne liian voimakkaisiin symbiooseihin. Ja sitten tämä symbioosiajattelu voi ehkä myös aiheuttaa tämmöistä, että meillä ei ole niin kuin terveitä rajoja. Ja kyllä, mä olen täysin samaa mieltä, että terveitä rajoja puolustetaan sen terveen aggression kanssa. Se on assertiivisuutta, se ei ole aggressioa, vaan assertiivisuus on sitä, että me asetutaan siihen, että hei, tässä on meidän raja, tämä ei niin kuin toimi. Mutta jälleen mieltä, että moni asiakas kysyy, no enkö mä saa sitten enää olla vihainen mun puolisolle? Mä sanoin, eihän siitä ole kyse, koitapa olla, että sä oot vihainen. Eihän se onnistu. Kyllä se viha sieltä tulee, mutta oot tietoinen siitä, mikä ajoi mut tähän vihaan. Tätä on mun mielestä toipuminen traumoista. Ei sitä, että me eletään jossain pumpulissa tai mitään ei tapahdu koskaan. Meidän täytyy muistaa Winnicottin ajatus niin kuin lapsen ja äidin suhteesta. Se on koko ajan rikki. Äiti ja lapsi homeostaasiin pyrkii. Eli ne pyrkii koko ajan korjaamaan sitä. Ei niin, että se on koko ajan ehjä. Se on niin kuin ihmissuhteessa sama. Tai meidän suhde ympäristöön. Se on koko ajan rikki tavallaan. Koska täällä on vaaroja. Niin mä menen tuosta ulos tuohon puistokadulle, niin tuosta mennään saatana autot, anteeksi kirosana, niin autot painaa kuulee ihan miten sattuu ohi. Se on jo ensimmäinen vaara. Mun täytyy adaptoitua siihen ympäristöön. Mutta se onkin, mä uskon, että kyse siitä, että lopulta, että me saadaan tankattua sitä turvallisuutta. Sitähän lapsikin tekee. Se tankkaa sitä turvallisuutta, ja jotta se voi aina uudestaan, niin kun sä tiedät, että kun lapsi lähtee äidin luota juoksemaan ja se kaatuu, niin se juoksee sieltä kädet leveellä, että hei, mä tuun niin kuin syliin, että ota mut syliin. Ja me tarvitaan ympäristöjä, joissa meillä on sitä turvallisuuden tankkaamista, plus me vielä me tarvitaan se itsessämme. Siksi mä halailen itteni aamulla. Että ei mun tarvii tähän tulla hönkimään ihan pelkällä vihalla, kun sitäkin minussa on. Niin, et ehkä siinä sillä tavalla, että mä oon jotenkin, mä tiedän mikä suomeksi on se niin kuin edgy, jotenkin kulmikkaampi, mä tiedän, onko se sitten mun luonteeltani vai mistä, niin mulle esimerkiksi tuo turvallisuutta se, että mä hakkaan niin kuin kuntosalilla nyrkkeilysäkkiä ja käyn treenaamassa tosi kovaa.
Ja se turvallisuuden tunne tulee siitä, että mä oon kyvykäs puolustamaan itseäni. Että se mun aggressio integroituu siihen mun kehon kyvykkyyteen. Tosi hyvä. Ja se rentouttaa mua sisältä. Muistan joskus, kun olin tekemässä maastavetoharjoituksia. Mä oon siis myös niin kuin joogaopettaja aika paljon niin kuin oman kehon ja aistieni kanssa niin kuin läsnä. Miettinyt sitä, mä kirjoitin sit joskus Faseenkin siitä niin kuin kuntosaliharjoittelun, voimaharjoittelun ja joogan suhteessa siitä, että mitä ne on niin kuin eri spektrillä, mutta niissä on tietty sama lainalaisuus kumminkin. Niin mä joskus tein tosi voimakkaita maastavetoharjoituksia. Se oli semmoinen, että mä koko keho veni ääripisteeseen, että mä käytin kaiken mun voimani. Joo. Ja mä jouduin niin kuin tunkemaan itteni epämukavuuden läpi. Ja sitten kun mä sain sen painon ylös, niin jotain rentoutui mun sisällä. Sitten oli semmoinen, tosi rento olla. Ja sitten mä mietin, että mikä tämä oli se. Niin se oli tietynlainen semmoinen hermostollinen, että mä kykenen pystyn, mä oon vahva. Sitten mä voin rentoutua. Tosi hyvä. Turvallinen olla. Joo. Rajan sisässä. Joo. Todella hyvä. Mun mielestä kuvailet monia asioita tässä. Toi on ihan mielettömän hyvä. Erittäin tärkeä. Bessel van der Kolk puhuu paljon tästä toimijuuden vahvistamisesta. En mä tiedä, onko nämä sanat, mutta mä oon niinku itse tulkinut se, että se, mitä puhutaan teatterista ja just tämmöisestä itsepuolustuksesta ja mitä toi nyrkkely myös on. Mähän punneran aamulla. Mähän teen punneruksia sen takia, että mä työnnän pois. Mä teen sen tietoisesti, että mä työnnän pois, eli mä uskallan pitää niinku rajat. Eli toimijuuden vahvistaminen, erittäin tärkeää, mutta siinä on ero. Mike Tyson ja William Lehtonen, siinä on ero, että teet sitä tietoisesti. Että, niin ymmärräksä, että siinä on niin ero. Se on vähän sama kuin päihteitä käyttää, jos joku polttaa kannabista, niin sä voit polttaa sitä tosi paljon, tai sitten sä menet terapeaa poltat sitä. Tai psykedeelit on sama. Että se on se tietoisuus, mun mielestä on tosi tärkeää, että mitä me tehdään, koska silloin me aletaan ymmärtää, että me teen tätä sen takia. Sähän on käsitellyt ihan valtavasti sitä, että mikä se sun liike on. Ja mä uskon, että tuossa sä oot mennyt myös Maslowin huippukokemukseen, jota hän mun mielestä omassa teoriassaan hyvin paljon tuo esille. Eli on tärkeää saada niitä elämän huippukokemuksia, ja ne tulee urheilusta usein. Mäkin lähden tuosta pyöräilemään varmaan tänäkin iltana, niin tekeen sen tunnin lenki ja mä pääsen sinne, tiedätkö, siihen tilaan vähän, että wow, siinä on dopamiini, siinä on testosteroni, siinä on ihan niitä perus meidän leipää, mitä meidän pitäisi niin kuin urheilun kautta siis ja liikunnan kautta saada ihan muutenkin. Eli kyllähän se on tosi tärkeä juttu. Mutta jos me mennään siihen aggressioon vielä, ettei me lähdetä ihan niin kuin tänne liikunnan maailmaan, että jos me mennään vaan ja me vihataan jotain ihmistä, ja me mennään ja lyödään sen vihan kautta sitä säkkiä ja kuvitellaan, että se on se toinen ihminen. Mä en usko, että se lopulta tuo sitä vapautusta, koska se vahvistaa tietyllä tavalla myös sitä tiettyä affektin ja toiminnan yhteyttä. Mitä me ihmisenä halutaan? Mä ainakin toivon. Mä en tiedä, mitä muut miehet toivon, mutta mä toivon sitä, että mun ei tarvitsisi parisuhteessa korottaa ääntäni ja kertoa, että hei kuule, voitko sä painua nyt hittoon täältä asunnosta. Mä en jaksa sua. Mä toivoisin, että mä pystyisin olemaan mun traumoista huolimatta, ja että mun oma matka on vielä siinä kohtaa, että mä olisin niin kuin toiselle turvallinen ja sanoisin, että hei, tää ei tuntunut hyvältä, musta tuntuu tosi, mä tunnen nyt aika suurta vihaa, ja mä toivon, että sä et jatka tätä. Se olisi se, mikä olisi niin kuin turvallista sille toiselle ihmiselle ja minulle, koska mä kärsin 2-3 päivää niistä mun viha ylilyönneistä. Se on se häpeä. Mun täytyy sanoa välihuomiona, että Mike Tyson itse asiassa nykyään yllättävän skarppi jävä. Niin on, mä oon kattonut, mä menisin just sanoa, että hänhän on hirveästi skarpannut. En tiedä, onko hyvät lääkkeet vai onko ihan löytänyt niin kuin ihan oman matkansa. Että... Hän on ainakin paljon käyttänyt psykedeelejä. Että... Joo, mä luulen, että hän on löytänyt ehkä sieltä vähän rauhaa. Niin kuin... Ja niinhän se menee. Ja. Mulla on itsellä myös kokemuksia tästä, että tietysti ne on semmoisia, mistä mä oon niin kuin päässyt kehollisesti myös semmoisiin kokemuksiin, että mä uskon, että niillä on ollut myös merkityksiä niin kuin mun matkallani, ainakin viime aikoina. Mä vielä vähän hyppään tuohon aggressio-viha-juttuun. Ja musta tuntuu, että meillä on vähän sillä välillä vähän puhutaan niin kuin samasta asiasta, mutta vähän eri kulmista. Ja ehkä tässä niin kuin sekoittuu hiukan myöskin niin kuin termit. Ja tietysti se, että me ei tunneta toisiamme vielä, niin sitten tämä on vähän tämmöistä hakemista. Joo. Ja sitten kun sä puhuit just siitä niin kuin aggressio- tai viha-ilmaisesta parisuhteessa, niin mä ehkä, mä ymmärrän, että se on niin kuin erilainen konteksti, että se turvan tarve siellä niin kuin läheisessä yhteydessä on tosi eri juttu kuin sit turvan tarve esimerkiksi vaikka tuolla perjantai-illalla kadulla, kun sä kävelet ihmiset ryyppää. Mä puhun ehkä enemmän niin kuin semmoisesta niin kuin,
rajasta ulospäin ja siitä vihasta ja aggressiivisuudesta. En niinkään siitä, että mun täytyy vaikka esimerkiksi nyrkkeily toistaa sitä vihaa. Se on enemmän sillä, että mä ajattelen sen semmoisen niin kuin soturiarkkityyppinä, että mä oon kontaktissa mun potentiaaliin käyttää voimakasta aggressioa. Ja se varmaan tulee ehkä eniten siitä, että mulla lapsi, mä oon tosi paljon miettinyt sitä ja niin kuin oikeastaan päivittäin, että mun lapsen hyvinvointia ja turvaa ja sitä koko niin kuin spektriä siinä. Ja mä asuin alueella, joka ei ole niin kuin ehkä tunnettu kaikesta turvallisuudestaan. Joo. Ja on jonkun verran, ei nyt siis lähellä, mutta on siinä niin kuin taloyhtiöitä, kerrostaloja, mihin mä niin kuin en menisi itse pyörimään niin kuin perjantai-iltana. Ja sitten siinä oli valitettavasti puukotustapaus siinä meidän lähikaupassa tosi just, joka oli nyt Ilta-Sanomissakin. Ja mä oon miettinyt sitä, kun mä menen siinä lähikauppaan siinä niin kuin mun poikani kanssa, mitä mä teen siellä. Niin kyllä mä niin kuin ajattelin, että se mun soturiarkkityyppi on koko ajan hereillä siinä, että mä niin kuin skannaan ympäristöä siitä, että onko turvassa. Onko mun lapsi turvassa, onko täällä päihteiden käyttäjiä, onko täällä ihmisiä, jotka on alkoholia vaikutuksen alaisena. Ei siinä, että mun tarvitsisi niinku tehdä asialle jotain, mutta mun pitää olla hereillä, että jos mun tarvitsee tehdä jotain. Ja se on niinku, mä ajattelen sitä, että se on semmoista positiivista miehen arkkityypin ja aggression integroimista myöskin. Ja mä ymmärrän, että sillä on tietynlainen veronsa siitä, että mä en ole ehkä mikään maailman empaattisin ihminen. Mä en ole terapeutti siinä niin kuin tämä kehoterapeutti, mutta en niin kuin tee terapiatyöskentelyä, koska mä näen itse, että mun täytyy olla niin kuin tietyllä lailla pitämässä jonkun sortin rajaa. Ja se on niin kuin se turva tapahtuu siellä, että joku on hereillä. Jollakin on se soturi mindset paikalla. Mä puhun ehkä niinku tämän tyyppisestä vihan ja aggression ilmaisusta. Ja sitten vielä ehkä mä vielä pitkän monologin jälkeen sanoin, että mä ajattelen sen sillä tavalla, että kun mä oon pitämässä rajaa, mä oon hereillä, niin sen rajan sisällä olevat ihmiset voi kokea enemmän turvaa. Esimerkiksi mun vaimo tai mun lapsi, koska joku pitää huolta siitä, että muut on fyysisesti turvassa. Ymmärrän hyvinkin, että ei mennä ehkä syvemmälle niihin kaikkeen, mitä tässä voisi sitten ottaa esille, mutta jos se tuntuu niin kuin toimivalta, niin mun mielestä ihmisen täytyy toimia sillä tavalla, ja niin kauan kunnes sitten se mindsetti voi mahdollisesti muuttua tai pehmentyä, tai sitten se on niin. Että kyllä mä niin kuin koen, jos mä yleisesti ilmiö hyppään susta pois, ettei mennä niin kuin tavallaan tekemään sun tätä terapiamatkaa, niin kyllä meillä niin kuin usein on ihan jo siitä tästä sosiokulttuurista kontekstista käsin, eli tästä meidän ärsyketulvasta ja just näistä kaikista, mehän lietsutaan jatkuvasti tätä pelkoa tässä meidän mediassa ja kaikista. Pelkohan on niin kuin myyvä asia, ja me ollaan kasvettu siihen pelkoon. Mä oon kasvanut ydinsodan pelkoon. Me siis oikeasti suunniteltiin, että mihin me mennään, kun ydinpommit tulee. Ja tämän tyyppistä pelkoa, semmoista niin kuin apokalyptista pelkoahan meillä on koko ajan. Meillä on ihan konkreettisesti pelkoa. Meillä on sota käynnissä tuossa aika lähellä, ja siellä on ihmeellisiä kommentteja tulee siitä, että mitä tässä Suomessa tapahtuu, mutta se koko ajan herättää meissä sitä pelkoa. Ja jos mä ajattelen sitä trauman kautta, jos mä palaan sinne häpeään ja sinne traumaan, jos mä vien sinne niin kuin universaalilla tasolla tämän käsitteen, tämän uhkareaktio. Meillä on suurimmalla osalla ihmisistä jatkuvasti tämä ylikorostunut uhkareaktio päällä. Eli kun tämä on tämä sosiokulttuurinen konteksti, plus täällä on tämä meidän emotionaalinen vaillinaisuus lapsuudessa, eli meillä on saatu sitä turvan tunnetta, että maailma onkin vaarallinen enemmän kuin turvallinen. Tämähän on mindset myös. Se on lopulta mindset. Että hän mullekaan nyt juurikaan mitään ole käynyt, vaikka mäkin olen kyntänyt aika maailman paikoissa tuolla ympäri maailmaa. Joko se on sattumaa tai sitten vaan lopulta maailma on ollut ainakin mun kohdalla, niin joko on tuuri tai sitten se on ollut niin kuin turvallinen. Mutta meillä on tämä valinta joka päivä tavallaan asenteesta, mutta mikä vaikuttaa meidän asenteeseen siitä, että onko tämä turvallista vai ei, on se uhkareaktio, joka on liskoaivoissa, joka syntyy taas siinä, kun me ei saada sitä affektitason kanssasäätiöllä lapsuudessa. Eli tämä pelko siitä, se ahdistus, sehän aktivoituu jatkuvasti. Se on luonnollista ihmiselle. Me etsitään sitä, me ollaan eläimiä, me etsitään sitä, mutta se ylikorostuneisuus on myös meitä toisista etäännyttävä voima. Mä tiedän sen, kun ihmiset tulee mun luo.
Nehän katsoo mua niin kuin jotain saalistajaa. Vaikka mä oon terapeutti ja mielestäni tämä pipopäinen kaveri, niin on kauhean niin kuin vaarallisen olo, niin on mielestäni, vaikka mä katson ihan kuinka subjektiivista tätä tilannetta katonkin, niin ne katsoo mua, koska se on se toinen ihminen. Ja katsoo mua, että kuka tämä on, ne testaa jatkuvasti mun turvallisuutta. Koska se on se uhkareaktio ja uhkaorientaatio, eli just toimintaan liittyvä tämä tunne, että mä haluan tästä sitten toimia, mä oon valmiina niin kuin puolustautua. Mä tiedän, mitä se on, koska mä oon myös siinä. Välillä enemmän, välillä vähemmän, mutta se on myös hyvin rasittava tila meille kollektiivisesti, koska se myös erillistää meitä. Nyt mä en puhu siitä terveestä, mitä sä kuvailet mun mielestä ihan hyvin semmoista tervettä tapaa niin kuin olla tässä yhteiskunnassa hiukan silmät auki eikä mennä jossain kukkaiskansan niin kuin edustajana, että hei, mä rakastan kaikkia, mä pelastan teet kaikki. Se on ihan tervettä myös, mutta meidän täytyy samaa hengenvetoa muistaa, että siellä on sitä ylikorostuneisuutta meidän kollektiivisen trauman takia, joka on sota, sitä seuraavat sukupolvet, tunnevälttelevyys, turvattomat kiintymyssuhteet. Meidän täytyy nähdä tämä ketju myös ihan itsessämme, että me ei tulla jostain ulkoavaruudesta tähän, vaan meillä on ihan rasitteet, mitä me tuodaan tähän meidän olemukseen. Se on ihan hyvä pysähtyä vaan. Ja jokainen omalla tavalla. Mä katoin yhden Insta-reelsin itse asiassa tänä aamusta, joka oli semmoinen, mistä mä halusin jutella sun kanssa. Se liittyy just oikeasti tuohon, mitä sä sanoit, ja meidän aikaisempaan keskusteluun. Ja, ehkä nappaan kiinni tuosta, kun sä puhuit siitä jatkumosta, että meillä on kollektiivista sotatraumaa Suomessa, ja miten se on aiheuttanut puhumattomuutta ja miten se on täällä meidän sukupolville sitten siirtynyt kaiken näköisenä sijaistoimintana. Ja siinä Insta Reelsissä oli tämmöinen, mä en muista mistä pelistä, mutta tämmöinen joku kauhea korsto, joka sitten se tärisi siinä jotain ja sitten se teksti oli siinä, että että minulla on niinku PTS-oireita, minä tärisen. Ja sitten se herää se tyyppi, se nousee siitä sillä, ja sitten se sanoo, että ai niin, ja nyt mä muistin, että PTSD ei maksa mun laskuja, mun täytyy mennä duuniin. Ja se, mistä mä tykkäsin siinä pointissa, oli se, että kun me mennään semmoiseen ylikorostuneeseen trauman ympärille pyörimiseen, niin tulee tosi helposti, että siitä traumasta tulee joku niinku semmoinen keskiö. Ja sitten jos ajattelee, että mitä mäkin olen useasti kuullut siitä, että okei, että miehet eivät käsitelleet sotatraumojaan. Niin kun, että mä en niin kun ymmärrä sitä narratiivia siinä, että ylipäätänsä, että on käsitelleet sotatraumaa, että ei ole ollut, sun on pitänyt mennä töihin, sun on pitänyt mennä sinne, sä kuolet, jos sä et mene tekemään sinne pellolla hommia, rakennaa sitä taloa, mene metälle. Niin se on sillä, että sä käsittele sun traumaa, kun ei semmoista optio ole. Ei. Täytyy ohjata se kaikki johonkin niin kuin toimintaan. Ja sitten niin kuin, mitä Ukko Kärkkäinen sanoi kivasti, että niin kuin, aika monta suomalaista traumaa on hakattu punaisten tupien nauloihin kiinni. Että just se työ on se ollut, mikä on muuttanut sen. Ja nyt me ollaan niin kuin etuoikeutetussa asemassa, että me voidaan käsitellä edes meidän traumoja. Koska ei semmoista ole aikaisemmin ollut mahdollisuutta ei. Edes. Se on hyvin kuvat sitä. Meillä ei ole mitään mandaattia lähteä osoittelemaan ketään. Mä puhun niin kuin itse hyvin avoimesti siitä, että vaikka mä puhun mun lapsuudesta ja mä puhun mun perheestä, niin mä sanon sen aina mun kaikissa videosarjoissa, että tämä ei ole mikään syytöksen matka. Se ei tuo kenellekään mitään. Meillä on olemassa myös uhri-minä-tila. Mulle tulee paljon ihmisiä uhri-minä-tilassa. Se tarkoittaa sitä, että trauma määrittelee niitä jatkuvasti. Trauman käsittely ja trauman määritelmä, no, niin kuin antaa trauman määritellä itseään, ne on kaksi eri asiaa. Ne on kaksi eri asiaa. Mä olen hyvin traumatisoitunut, mutta mä en koe, että mä olen niin kuin jäänyt tavallaan sinne traumoihin, vaan mä yritän niin kuin selvittää sitä, että kuka mä oon. Minkä takia mä olen tässä tilanteessa? Miksi mä valinnut näitä ammatteja? Miksi mä oon vaikka sun kanssa tässä podcastissa? Se mua kiinnostaa. Eli kyllä meillä, niin kuin, mä oon aivan samaa mieltä, että meidän pitää vahvistaa sitä toimijuutta ja meidän pitää vahvistaa niitä resursseja. Meidän pitää kannustaa ihmisiä. Ja sitten me ei ole myöskään tarkoitus luoda jotain ikiaikaisia terapiasuhteita, missä ainoastaan se terapeutti pystyy niin kuin
luomaan sen turvallisen ihmissuhteen. Se on aivan keinotekoista. Sen takia mä puhun sosiaalipedagogista jälleen. Eli tämä on, mitä mä teen, niin mä toivon, että tämä on jossain vaiheessa ihmiskunnan historia, niin tämä on, niin kuin, tämä on pois. Eli meillä on taas, me päästään sinne yhteisöllisyyteen. Ja meillä on tiettyjä tapoja, millä me päästään niin kuin niistä traumoista pois. No, me voidaan nyt puhua vaikka sit hetki siitä, että et millä niitä traumaa voi vaikka niin kuin käsitellä. Kun sä otit noi psykedeelit ja miten, tota noin, niin, miten tavallaan päästäisiin niihin sitten käsittelemään. Ja sekin myös, että ei välttämättä ne traumatunteet ole niin kuin se määrittävä tekijä. Meidän täytyisi jollain tavalla saada tuntemus siitä, että mitä se trauma on. Miksi se on niin? No kun se on niin, että me suojataan sitä. Me molemmat tiedetään. Me suojellaan sitä meidän omalla psyykkeellämme. Se on psyyke ja sitten se on se tekeminen, se toiminta. Ne on ne punaiset talot. Ne on, se työ on yksi. Minä olen hyvin selkeästi niin työnarkomaniaan ohjautuva, koska mulla on vaikea pysähtyä välillä omien tunteiden ääreen. Oman tilani ääreen. No miksi? Koska se vie niin syvälle niin kuin tuntemuksiin ja siihen olotilaan. Mutta tämä pitäisi niin kuin muuttua, ja mun mielestä tämä on rakenteellinen ongelma edelleenkin, eli tunnekasvatusta, eli tunteiden huomioimista, emotionaalista, pojille varsinkin. Alan Shore on hienosti tuo sen esille, pojat on herkempiä, pojat kärsii enemmän. Mä uskon, että pojilla on myös suurempi tarve puolustaa. Mä ehkä nappaan tuosta yhdestä, mitä sä sanoit tuosta uhriminätiloista, ja ehkä voidaan siirtyä pikkuhiljaa toiseen aiheeseen, mutta sanon sen, että musta tuntuu, että se on niin kuin se ydin, mikä helposti unohtuu traumakeskustelussa, on se, että mikä Juha Klaavu hienosti kuvaa, että tosiaan multakin suositus, käykää kuuntelemassa tai katsomassa Juhan kirjaa ja podcasteja ja muita, niin siitä, että se uhrin minätila on sellainen, että me voidaan hukkua siihen, että minä olen traumatisoitunut, minä olen satutettu. Ja se on totta kai niin kuin tärkeä askel mennä sen äärelle, jos et sä aikaisemmin ollut sen yhteydessä, vaikka oot dissosioitunut ja ymmärtän vasta, että ai oho, että se kun joku löi mua lapsena, niin se olikin traumaattista. Meidän täytyy mennä siihen, mutta se on se vaara, että me jäädään siihen uhriutumisen tilaan, ja musta tuntuu, että se näkyy niin kuin tietyllä tavalla meidän kulttuurissa semmoisen niin kuin ylisuojelemisena. No ehkä mä en mene niin paljon kulttuurisiin ilman, ettei mua känselöidä, mutta tietyissä kulttuurissa ilmeisesti tosi kirkkaasti, että me täytyy rakentaa jollekin ihmistyypeillä tai kohtaloille semmoisia pumpulihuoneita, just, jossa ei missään kukaan saa sanoa vähäkään väärää sanaa. Ja se on mielestäni niin kuin, siinä on semmoinen tietynlainen narsistinen niin kuin sävy, siinä semmoinen uhrinarsisti. Kumminkin meidän kaikista olisi tarkoitus kasvaa semmoisia niin kuin jonkin sortin niin kuin terveitä erillisiä yksilöitä, jotka pystyy ottaa vähän kritiikkiä vastaan tai myöskin niin kuin joskus joku sulla vihainen, niin että se ei niin kuin hajota sua ihmisenä kokonaan, jos sä kohtaa tällaista. Kyllä. Okei, ehkä siirrytään pikkuhiljaa tuosta traumasta eteenpäin, koska mulla oli tässä paljon kaikennäköistä mielenkiintoista. Ollaanko me missä kohtaa sun listaa? Varmaan ensimmäisessä. Se mulle ehkä on varmaan toisessa ehkä. Mutta koska minä koen, että meillä alkaa löytyä tämmöinen dialogi tässä, turvallinen yhteys. Joo. Mä ajattelin, että me voitaisiin mennä johonkin vähän hankalampaan, jos mistä me ollaan ehkä vähän eri mieltä. Tai en mä tiedä, ollaanko me eri mieltä, mutta ainakin kun mä kuuntelin sua, niin mulla tuli semmoinen, että mä en ole kyllä Jussinkaan tässä samalla niin kuin kentällä. Mä ajattelin, että me voitaisiin vähän mennä semmoiseen. Ja tästä tulee aiheena. Sä puhuttiin moraalista ja päihteistä. Ja sä puhuit siitä, että päihteiden käyttäjien, lähes kaikilla päihteiden käyttäjillä traumahistoria, mistä 100% samaa mieltä. Ja sitä, että he eivät ole aktiivisia toimijoita sillä tavalla, että kykenevät, niin kuin, että se päihte on niin kuin, se vie. Ja sitten mä kuulin siinä, se voi olla, että mä kuulin väärin, tai sitten sun ajatukset on muistunut, niin semmoinen tietynlainen, että se joku vastuu poistui sieltä päihteiden käyttäjiltä. Ja sitten sä sanoit myöskin, että se ei ole moraalinen valinta käyttää päihteitä. Mä otan itse asiassa eri mieltä sun kanssa, mutta voiko sä kertoa, että mistä kyse, ja katsotaan, että pystytäänkö me löytämään jotain yhteistä ymmärrystä tähän aiheeseen. Mä jätän ensiksi puhua siitä, että mikä on moraali. Me voidaan tulla kahdesta näkökulmasta moraalia. Se on hirveän tärkeää, että me määritellään se moraalin käsite. Moraali on mulle
Moraali on sitä tietenkin, että se liittyy tähän meidän niin kuin narratiiviin, missä me kaikki ollaan. Eli me seurataan tiettyjä ohjeita ja niin kuin sääntöjä. Tämä on yksi tapa tulla elämään. Tämä on yksi tärkeä tapa. Meidän täytyy asettua, täällä on taas se häpeä ohjaamassa, jos me seurata kaikki ohjeita ja noudatetaan neuvoja ja muita, niin tätä häpeää syntyy. Ja siihen meidät ohjataan. Mutta meidän täytyy muistaa samaan hengenvetoon, kun mä oon kehollinen ihminen ja mä tätä tutkin koko ajan, että meidän moraalin täytyy liittyä meidän tunteisiin. Ja tässä me mennään vikaan. Jos me aletaan syyttämään ihmistä, jolla ei ole esimerkiksi traumojen takia minkäännäköistä yhteyttä omiin affekteihin, omiin tunteisiin, sillä ei ole mitään kykyä käsitellä sitä tuska-universumia, missä se nyt pyörii, on pyörinyt koko elämänsä, vuodet 0-14. Jos on käsittämättömän halventavaa vaatia tällaisilta ihmisiltä, jolla ei ole minkäännäköistä tunnemuistoa, niin kuin hyvää tunnemuistoa välttämättä vuosilta 0-14, moraalia. Eli nyt mä menen sellaiseen asiaan, että meidän täytyy ymmärtää, että tunteet on meidän moraalinen kompassi. Meistä jokainen on saanut jotakin hyvää matkalla. Mä en usko, että sellaista lapsuutta onkaan. Jokainen aikuinen ja vanhempi yrittää jotain, mutta mä myös tiedän aika paljon tarinoita, missä se on hurjaa. Me ei edes välttämättä, mäkään en pysty, mullakin on hyvin voimakas traumatausta, niin mä pystyisin kuvittelemaan, millaista hyväksikäyttöä, väkivaltaa ja alistamista joku lapsi on voinut kokea. Miten siinä voi kasvaa moraali? Koska moraali on sitä, että se lapsi kokee sen moraalin ensinnäkin vastenmielisenä, koska siellä on ollut niitä hyvin selkeitä auktoriteettiin, ehkä hyvin voimakasta auktoriteettiin sisältäviä tilanteita, jotka on sitten päätynyt siihen, että ne on vaikka piestyneet lapset. Sellainen, että kyse on siitä, että se lapsi ei pysty muodostamaan sitä tunneyhteyttä moraaliin. Ja silloin lapselle syntyy rajattomuus, jota addiktio on. Siellä on tuskauniversumi, rajattomuus ja tietyllä tavalla moraalittomuus, kyllä, mutta kun se liittyy siihen tunteeseen. Niihin tunteisiin, mitä lapsi ei ole koskaan saanut käsitellä, ja se on kokenut voimakasta turvattomuutta. Se on ihan sama, suljetaanko me, niin kuin, Amerikka on hyvä esimerkki, me voidaan sulkea kaikki huumeiden käyttäjät ja huumeiden myyjät tuonne vankiloihin, mutta se ei tule poistamaan sitä ongelmaa ennen kuin me ymmärretään, että se ei ole moraalinen ongelma, vaan se on ihmisen turvattomuuden ongelma. Ihminen kokee jatkuvaa uhkaa, kauhua, turvattomuutta. Ainoa tapa, miten se saa sen hetkellisen helpotuksen, niin kuin minä sain 12-vuotiaana, kun mä join ensimmäistä kertaa alkoholia, mulla tuli semmoinen tunne, että multa vietiin se tuska hetkeksi. Ja siitä päivästä lähtien mä oon ollut alkoholisti. Koska mulla on tietty geneettinen herkkyys, 10-15% on se, ja mun tämä ympäristö oli myös ohjannut alkoholin käyttöön. Ja mulle se oli hyvin voimakas vapautuksen tunne. Se ei liittynyt mitenkään moraaliin. Kyllä mä varastin sitä viinaa sitten isältä tai varastin tupakkaa tai mitä tahansa, kunhan mä saan sen helpotuksen. Tämä meidän täytyisi ymmärtää yhteiskunnallisella tasolla, mutta hyvin harvoin me ymmärtää. Mä oon sun kanssa samaa mieltä siitä, että jos on ihminen, joka on intensiivisesti traumatisoitunut, niin hänellä on todella vähän työkaluja mihinkään. Ja se, että mitä päihteiden käyttäjä tekee, tai siis jos puhutaan nyt tämmöisestä niin kuin narkomaniasta ihan, tai sitten pahasta alkoholismia, niin kuin tukkii sitä kipukokemusta, tuska, universumia ja muuta. Ja meidän on hyvä niin kuin kollektiivisesti ymmärtää se, että kysymys ei ole niinkään niin kuin sillä tavalla valinnasta. Mutta minusta tämä iso mutta, mikä on se, että mistä mä puhun moraalista, on se, että kun katsotaan lapsia, jotka on kokenut niin kuin fyysistä väkivaltaa ja niin kuin tutkimustietoa siitä, niin pieni osa heistä muuttuu väkivallan tekijöiksi itse omille lapsilleen. Osa muuttuu kyllä, mutta puhutaan niin kuin, että 90%. Ja tässä mä tarkoitan sitä, että joillekin ihmisille se tuskauniversumi muuttuu päihteiden käytöksi äärimmäiseksi itsetuhoisuudeksi, mutta toisille ei. Vaikka ja tästä on niin kuin paljon niin kuin tutkimusdataa siitä, että ihmiset, jotka kokevat pahoja traumoja, niin ei välttämättä mene sinne päihteiden käyttöön siihen. Niin mikä se on siinä sitten se jakaja, muu kuin moraali tai jonkun sortin niin kuin hengellinen jopa kypsyys, niin kuin valita
olla jatkamatta sitä kivun matkaa tai sitä kivun sukupolvista ketjua. Ja sitä mä tarkoitan sille, että mä näen, että jokaisella päihteiden käyttäjällä, jokaisella traumatisoituneella ihmisellä on se valinta myös jossain sortissa, mutta kaikki ei sitä tee. Niin, ja se on tosi, mä tiedän, että joku tätä kuuntelee, niin mä voin kuulostaa aika niin kuin jopa julmalta tässä, mutta musta tuntuu, että se on julmempaa, jos me laitetaan niin kuin traumatisoituneet ihmiset paikkaan, jossa ne on niin kuin ei-ihmisiä, vain kykenemättömiä tekemään mitään, vain pelkkiä niin kuin kipujensa niin kuin orjia, heidän on pakko käyttää päihteitä, kun sitten taas toiset traumatisoituneet ihmiset ei tee näin, ja ne päätyy johonkin muuhun paikkaan, joka on jollakin tavalla produktiivisempi, ehkä saamaan jopa lapsia, tai tekemään jonkun tällaista eheytysmatkaa. Esimerkiksi mun mielestä Ukko Kärkkäinen on siitä hieno esimerkki, ja hänellä on, ja löytyy mun podcastista, ja löytyy Ukolla muutakin, niin äärimmäisen niin kuin traumaattinen niin kuin lapsuus, niin kuin turvattomuus, väkivalta, kaiken näköistä hirveyttä, ja hän on ihan uskomaton ihminen. Ja hän olisi varmaan voinut päätyä niin kuin tuonne ojaan niin kuin narkkariksi tai juopoksi, mutta hän ei päätynyt. Mitä siellä tapahtuu? Jotain tapahtuu siinä ihmisessä siinä välissä. Mikä se, onko se joku hengellinen herääminen, mitä siellä on? Mutta tämä on se, että mistä mä tuun tähän aiheeseen, että me niin kuin poisteta myöskään päihteiden käyttäjän vastuuta siellä. Siitä ei ole kyse ollenkaan. Mä olen täysin samaa mieltä, ja sehän on vasta sitten se vastuu tulee seurauksena siitä, että me saadaan jonkinnäköinen turvan kokemus. Eihän vastuu voi syntyä silloin, jos ihminen on vastuuttomassa tilassa, jatkuvasti itseä ja muita kohtaan. Eli pitää tapahtua esimerkiksi, tässä nyt täytyy vähän, ettei mennä liian yksinkertaiseksi tämä asia, mä paljon tätä päihdepuolta on tutkinut itsessäni ja muissa ihmisissä. Meillä täytyy muistaa, että meillä on niin kuin kaksi häpeän kehää. Että jos me mennään sinne häpeäteemaan, mikä tämän podcastin jakson nimi on, tavallaan tai aihe, se on häpeä. Eli siellä on se tuskauniversumi, se häpeän kokemus siitä, mä oon kelpaamaton. Siihen joku. Se riippuu ihan perheen tilanteesta, missä se on esimerkiksi sukupuolesta. Se riippuu, esimerkiksi minulla on kolme siskoa, joista kukaan ei ole päihderiippuvainen. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö heillä ole omia haasteita. Nyt mä en puhu mun siskojen puolesta, he saa kertoa sitä omassa podcastissa, mitä ongelmia heillä on. Mutta minä näen joitakin juttuja jo tämän oman kokemukseni perusteella. Mutta heillä ei ole ilmeistä päihdeongelmaa. Se ei tarkoita, että ihmisille ei olisi jotain haasteita persoonallisuudessa, jos se tulee voimakkaasti traumoista. Mutta se riippuu paljon siitä, että missä ikävaiheessa niitä traumoja on todistanut, mikä sukupuoli on ja mikä asema on perheessä. Nämä kaikki vaikuttavat siihen. Nämäkin on tutkimusdataa. Se ei ole, meillä on erilaisia rooleja. Dysfunctional families, niillä on erilaisia rooleja, mitä meillä on. Eli tässä on paljon asioita. Mutta jos mä palaan siihen vastuuseen, eli tavallaan, että miksi joku sitten ottaa jollain tavalla vastuuta ja miksi ei ota. Mä oon esimerkiksi ottanut vastuuta. Mä oon ollut funktionaalinen päihteiden käyttäjä. Mä oon funktionaalinen alkoholisti, mitä on 300 000 Suomessa jonkun laskujen mukaan, enemmän vähemmän. Eli me toimitaan kyllä, mutta se apparently normal person ei ole mulle mikään niin kuin mitta, että tässä on se ihmisyyden hienoin niin kuin juttu, että otetaan se alkoholi pois, päihde pois, niin nyt tämä ihminen onkin niin kuin kunnossa. Ja sitten paitsi, jos mä en tätä Kärkkäisen tarinaa tunne myös kauhean hyvin, mutta joskus joillakin ihmisilläkin se kärsimys, no Viktor E. Frankl on varmaan vielä niin kuin kovempi esimerkki siitä, että hän on se, joka jalosti sen tavallaan kultivoi sen oman kärsimyksensä omaksi asenteeksi, elämän asenteeksi. Eli hän pystyy valitsemaan. Eli jossain kohdissa se kärsimys on käänteen tekevää. Tätäkin on tutkittu viime aikoina. Ja mun mielestä tässä mennään taas sinne psykedeliosastolle. Mä en nyt halua tuoda sitä tänne, mutta se tulee taas. Kun mäkin olen sitä kokenut ja mä olen lukenut paljon siitä, että kun se voimakas kokemus tulee niin sanottu vaikka vaikea matka, se voi olla niin stressaava, että se kääntää tavallaan aivot tiettyyn niin kuin asetukseen, uuteen asetukseen, että ei hitto. Ja meillä onkin mahdollisuus kokea myötätuntoa itsemme kohtaan. Alkoholisti, päihteiden käyttäjä tarvii tämän kokemuksen. Se tarvii jonkun kokemuksen turvasta. Mutta kun se on ihan helvetin tiukasti kiinni meissä, sen mä voin kertoa omasta kokemuksestani. Ja mä tiedän näitä, kun ihmiset on noissa päihdehoitolaitoksissa. Minnesota-hoito, jos mä hiukan hyppään niin sanotusti off-spinniin, mutta mä oon kuitenkin aiheessa vielä. Minnesota-hoito esimerkiksi perustuu siihen, että ihminen asetetaan tuolille siihen, sen kaikki perheenjäsenet tulee kertoon sille, kuinka perseestä tämä hänen juominen on ollut, kuinka huonoa, niin kuin, mitä se on aiheuttanut. Kaikki muut perheet ja nämä syytetyt on siellä samassa huoneessa. Mä oon ollut siinä tilanteessa. Mä tiedän, että se ei raitistanut mua. Mä olin raitistunut jo aikaisemmin, mutta
Se oli mulle hyvin voimakas kokemus siitä, että mitä tämä, niinku, se oli niinku emotionaalisesti niin voimakas kokemus, ja sitten jo aikaisempi, ennen kuin mä menin päihdehoitolaitokseen, se oli niin voimakas kokemus, että mä kyllä palaan sinne, kun mulla tulee se ajatus, että pitäisikö Bari Bisset tuossa noin ottaa ja lähteä vähän kokeilemaan taas, että mitä tämä niinku alkoholisti meininki sitten on. Ja mä en sitä tarkoita, että mä nykytietoisuudessa voisin ehkä yhden, kaksi olutta ottaakin, mutta mä lähden niinku leikkiin sen ajatuksen kanssa. Eli mitä mä haluan sanoa on se, että mä oon saanut kokemuksen joko kärsimyksen kautta tai turvallisuuden kautta, jonkun voimakkaan tunnekokemuksen kautta, että mä oon saanut niinku yhteyden itseeni. Kokenut joko tervettä syyllisyyttä, häpeää siinä suhteessa tai jopa pelastusta. Mulla on myös hengellisiä kokemuksia. Mä oon rukoillut siellä, kun mä olin siellä sairaalassa avohoito-osastolla, mä rukoilin. Ja mä en nähnyt mitään Jumalaa enkä enkeleitä, mutta mulla tuli jonkinnäköinen kirkkaus siitä, että Jussi, nyt on sun aika ottaa tästä itsestäsi vastuun. Tämäkin on se. Nämä voi olla monenlaisia. Et mä en sulje mitään pois, mutta me tarvitaan jonkinnäköisiä emotionaalisia, onko ne sitten, joku puhuu pohjakokemuksista, joku puhuu siitä turvallisuuden kokemuksista, varmaan kaikkea näitä tarvitaan. Mutta se, että meillä sanotaan, että lopeta juominen tai joudut vankilaan, no. No. Joo, ehdottomasti tämä on, että se ei auta. Lähinnä ehkä tämä mun kysymys kumpuaa enemmän semmoisesta niin kuin fundamentaalisella, mikä on se fundamentaalisen yksilön vastuu niin kuin omista päätöksistään. Ja se niin kuin on samaa mieltä, että toiset ei vaan kykene ottaa sitä vastuuta, ja se on hirveätä, ja ne on, niin kuin kohtalot ovat kauheita. Kyllä. Mutta silti kaikki niin kuin sympatia niille, ketä siellä niin kuin rämpii. Mutta sitten samaan aikaan musta joku puoli on sillä lailla, että mä uskon niin kuin semmoiseen sen ihmisen niin kuin hengen ehkä niin kuin kapasiteettiin joka tilanteessa. No en nyt joka tilanteessa, mutta semmoiseen sen niin kuin mahdollisuuteen siellä, ja sehän on niin kuin siis tutkittu, että alkoholismiin paras hoito on uskoon tuleminen, ja sitten kakkosena on psykedeelihoito, että sitä nyt Suomessakin on ruvettu tutkimaan tämän vuoden alussa, että sitä odotellessa, koska täällä Suomessa noita alkoholisteja jonkun verran löytyy, ja näitä funktionaalisia alkoholisteja. Mutta hei, me ollaan kynnetty aika semmoisessa raskaassa kentässä. Mulle peruskenttä. Joo, siis myös, mutta mä ajattelin, että tässä me siirryttäisiin vähän niin kuin kevyempään ja positiivisempaan juttuun. Ja tässä oli yksi, mitä sä sanoit, mutta mä nyt ymmärrän, että jos sä nyt sanot jotain jossain kohtaa, niin se ei kuvaa, miten sä ajattelet sitä asiaa, mutta se jotenkin särähti mun korvaa, mutta tämä on siis positiivinen asia. Joo. Ja sä sanoit jossain videossa, että älkää ihailko mua. Sitten mä olin sillä, että nyt hei, et tässä on joku mikä menee huonosti, koska esimerkiksi mä ihailen sua siitä, että sä oot tehnyt tosi hienon niin kuin YouTube-jutut ja paljon videoita. Ei mulla ole niin kuin energiaa, aikaa, kiinnostusta, jaksamista tehdä. Mä olin, että hei, sä oot tehnyt ihan sikana nähnyt vaivaa niihin. Ne on niin kuin hyvin tehty ja productive volume, mikä se on, niin kuin, että hyvin niin kuin tehty, hienon näköisiä, asiallisia, selkeitä ja varmasti niin kuin palvelee monia, sieltä tulee hyviä kommentteja. Joo. Ja mä haluaisin puhua tästä ihailusta, koska kun mä just tästä miestyössä, niin puhutaan siitä, että se on äärimmäisen tärkeä, varsinkin miehillä, mä en osaa naisista sanoa, en ole semmoinen, mutta et me löydetään miehiä, joita me ihaillaan, koska silloin tulee se meidän sisäinen emulaatiotarve, että me tahdotaan kasvaa kohti jotain. Että erona se, että ihailu ja palvominen, että me ei pidä palvoa muita ihmisiä, mutta me ehdottomasti tulee ihailla ja tosi herkästi kuunnella, että ketä me ihaillaan. Ja se, koska se, että ketä me ihaillaan, me ei ihailla jokaista ihmistä, joo, vaan me ihaillaan tiettyjä tyyppejä, jotka kutsuu meitä kasvamaan kohti jotain itsessämme. Niin haluatko sä puhua tästä? Kun sä sanoit, että älkää ihailko sua, pitäisikö sittenkin vähän ihailla vai mitä sä ajattelet? hyvä tulo, koska asioitahan tapahtuu myös silloin, kun me tiedetään, kun me ollaan tietysti flow-tilassa, niin mulla on tietty kaoottisuutta vielä mun minätiloissa, niin sieltä voi tulla vähän niin kuin pintaan kaikenlaista, mutta mä luulen, se saan kyllä kiinni, mä itse aika paljon sit reflektoin myös, onneksi näitä videoitakin, että
että tota, ja katson aina, että mitä se mun niin kuin oleminen on siinä ihmisten kanssa, tai että miksi, mitä mä niin kuin välitän muille. Ja kyllä se jäi mua mietityttämään, ja sitten mietin, että pitääkö mun jollain tavalla siihen reagoida siihen, että mä sanon sen lauseen, mutta mä ajattelin, että tämä on hyvä, koska tämä, säkin jo joudut nyt pohtimaan sitä, että mitä tämä kaikki on. Eli tietyllä tavalla mun tapa on myös tuoda vähän tiettyjä asioita provokatiivisesti. Se on varmaan se mun joku lapsuuden perimä myös. Mä tuon jonkun niin kuin asian, ja sitten mä asetan niin kuin ihmistä siihen rajapintaan, että hei, wow, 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 mitä tämä nyt niin kuin tarkoittaa? Pysäydytään siihen. Mun mielestä se on jo niin kuin sen, miksi mä sanon sen, niin se on varmaan se kaikista tärkein juttu. Mulla on tapa sanoa asioita, jotka pysäyttää ihmisiä ajattelemaan, että mitä tämä on. On ne sitten samaa mieltä tai ei. Mulle tulee paljon postia siitä, että en ole tässä nyt samaa mieltä, tai tuossa oli vähän liikaa paatosta, tai tämä ei ollut hyvä juttu, tai miksi sä puhuit näin, ja mitä sä tolla tarkoitit, ja hieno juttu toi. Mutta jos mä itse menen omaan itseni, että mitä mä tarkoitan sillä, että älä ihaile minua. Mun mielestä ihailu ei ole tarpeellista muuta kuin lapsuudessa. Mä puhun sitten tietysti erilaisista sanoista, kuten esimerkiksi arvostus, kanssaajattelijoiden etsiminen. Mä uskon, että mä tuun oman kokemuksen kautta, nyt mä en halua sanoa, että kaikki kellään muulla on tämä. Mä en lähde tähän virhepäätelmään, mutta mä itse tuun siitä, että niin mulla ei ollut lapsuudessa ideaalia. Ideaali on se, mitä me haetaan vanhemmista. Ja pojan pitäisi pystyä ihailemaan isää. Anteeksi vaan vuosi 2023 ja kaikki, jotka ajattelee, että se ei näin ole, mutta mä oon sen verran biologis-evolutiivinen, että mä koen, että niin se on. Me pojat tarvitaan tietyt, jotka identifioivat itsensä pojiksi, me tarvitaan sen sukupuolen joku ideaali. Mutta me tarvitaan myös äidin ideaali, koska se on se feminiini. Mä puhun energioista enemmän, sä ymmärrät jooga-ohjaajana, että yin-energiaa, yang-energiaa. Me tarvitaan ideaali siitä. Ja kun mulle ei sitä ollut, niin Viljami, mä kerron sulle henkilökohtaisesti, että mun ideaali oli Arnold Schwarzenegger ja Sylvester Stallone. Ja sitten tuli myöhemmin rockimuusikot. Sieltä tuli Billy Idoli, sieltä tuli tietysti koko grunge, sieltä tuli ensiksi AC/DC, sieltä tuli Judas Priestit, ja se on ihan ok. Me tarvitaan sitäkin, mutta mulla oli korostunut tarve löytää jotakin jotain, koska mun äiti ja isä ei tarjonnut sitä mulle ideaaliin. Nyt mä puhun vaan itsestäni, mä en sano ollenkaan, että tämä on kehenkään muuhun liittyvää. Ja silloin mä etsin sitä ihailua, ja se on yksi osa mun narratiivia, esimerkiksi kehon ihannointi. Lihaksikkaan kehon ihannointi. Se on edelleen. Se on mun hauska tuo YouTube-tarja mulle. Konan, Arnoldin pätkiä. Sitten mä aina menen välillä kattoon, että mä oon, what? Mä oon täällä taas. Mutta se on mun lapsuus tavallaan. Mä tarvin niinku sitä ihannointia. Nyt mä menen vielä vähän syvemmälle siinä. Mikä ihailus on vaarallista? Mä en tarkoita, että se on niinku sillä lailla vaarallista, että se tuhoaa kenenkään persoonallisuutta, eikä siinä ole sinänsä mitään vaarallista. Mutta meidän täytyy niinku huomioida se, että ei ihmisestä tule objekti. Tämä objektin omaisuus on meidän kulttuurissa ja myös täällä meidän häpeäkäsityksessä. Häpeähän on jatkuvasti se objektin omaisuus. Eli minä näen itseni muiden arvioitavana. Minä arvioin muita koko ajan ulkoisten ominaisuuksien. Esimerkiksi minullakin on ulkoinen omaisuus siinä, että miten mä teen esimerkiksi asioita, miten mä puhun. Ihmiset ihailee näitä asioita. Ei ihmiset tiedä, mitä mä koen. Eikä se tarvikaan. Okei, ihan kun on joitakin tiettyjä asioita, mutta jos ne näkis mut kokonaan niin ja niissä pahimmissa tilanteissa, niin se ihailu ei olisikaan sitä ihailua, vaan se olisi ymmärtämistä, että Jussilla on tämmöisiä ominaisuuksia, mutta Jussilla on paljon muutakin. Ja siksi mä niin itse kartan ja sanon, että koittakaa nähdä, tietysti minun videoista ei näy kuin se yksi tietty puoli, mutta niin lähimmissä ihmissuhteissa ja sitten myös intiimissä ihmissuhteissa ja kanssaajattelujen kanssa, niin vältetään ihailua, katsotaan mieluummin toista, ei yläpuolelta, alapuolelta, vaan sieltä samasta linjasta. Kuka ajattelee minun kanssa, ei samalla tavalla, vaan ehkä joko haastaakin, mutta kanssaajatteluhan on sitä parhaimmillaan. Esimerkiksi tässä nyt. Me vähän niin kuin ajatellaan samalla tavalla, mutta sitten me vähän niin kuin kokeillaan, että mitä tämä sitten kuitenkaan. Hirveästi tapahtuu mun täällä psyykkis-fyysisessä kokonaisuudessa koko ajan jotain siistiä, koska sä herätät musta sellaista. Ja se on sitä. Mä en ihaile sua, mutta mä arvostan sua. Mä arvostan myös sitä, että sä kerrot mielipiteesi. Ja siksi mä sanon tämän niin kuin näin silleen provokatiivisesti. Ei ihailua, vaan kanssaajattelua ja arvostusta mieluummin. Tämä mun koko podcasti on lähtenyt muutamasta ajatuksesta liikkeelle, joka liittyy itse asiassa tuohon ihailuun. Sen takia tämä on hyvin lähellä mun sydäntä. Ja jaoinko mä jossain ehkä sitä mun ajatusmaailmaa tästä takana, mutta oikeastaan yksi,
tämmöinen niin kuin syvempi ajatus, mistä koko podcastin idea lähti liikkeelle, oli se, että sellainen nainen kysyi jossain Jordan Petersonin luennossa, että miten tarjoan miehen mallia pojalle, koska olen yksinhuoltaja, meillä ei ole miestä perheessä. Ja tämä nainen ymmärsi, että mitä säkin sanotit, että me tarvitaan jonkun sortin miehen malli, ideaali, mitä kohti kasvaa. Mm. Ja Jordan Peterson vastasi semmoista ihan sikahienosti. Se sanoi, että ideaalin tai tämmöinen niin kuin maskuliinisen arkkityypin, niin kuin tämä ideaali, se on fragmentoitunut ympäri meidän kulttuuria. Mm. Ja siellä on palasia eri paikoissa. On näyttelijöitä, on Stallone, on Schwarzenegger, joka on fyysisesti vahvoja, on muusikkoja, on poliitikkoja, on vaikuttajia, urheilijoita. Ja se maskuliinin ideaali on fragmentoitunut eri paikkoihin. Ja hän sanoi, että anna poikasi mennä heidän luo. Anna hänen ihailla ja etsii niitä palasia, vaikkei sulla ole sitä niinku yhtä miestä, missä ne on. Mutta sitten kun sä keräät niistä palasista, niin niistä löytyy se ideaali. Ja mä mietin silloin, että okei, että mitä sitten, että mulla on ollut samanlainen fragmentoitunut ideaalin etsintä, niin mä ajattelin, että mä otan mun podcastiin pelkästään miehiä, joita mä ihailen. Että jolloin jotain fragmentteja tästä miehen ideaalista. Ja se oli se, millä mä lähdin tätä koko juttua tekemään. Ja mä oon edelleen, vaikka nyt 50 jaksoa tulee, mulla on kaiken näköisiä, mä näen ihmisissä jonkun sortin, että hei, tolla on joku hieno juttu, mikä on arvokasta. Mm. Mä ihan, että vau, että toi on tosi hieno, ja mä tartun siihen ja kutsun ihmisiä sen takia. En niinkään, että mä ajattelisin, että kukaan näistä ihmisistä kehollistaisi sitä arkkityyppistä ideaalia, vaan se, että siellä on niitä fragmentteja. Yeah. Ja sitten siitä vielä, niin kuin, että miksi mä koen, että äärimmäisen tärkeäksi, että sitä ihailua ei poisteta, on se, että Jung ajattelee se sillä tavalla, että se meidän ihailu vie, koska me ei ihailla kaikki ihmisiä, me ihaillaan jotain tiettyjä ihmisiä, ja se just spesifi ihailun energia on se, että se kutsuu meitä kasvamaan kohti jotain. Mm. Että ei se sitä, että mä ihailen sua jossain, tai jotain sun osias, niin ei se tarkoita, että mä haluaisin olla sinä, vaan se, että mä ymmärrän, että hei, mua kutsutaan kohti jotain. Ja sitten mitä sä ehkä mitä sanotit sitä, että arvostus, että sit myöskin, että me katsotaan, ollaan tässä samalla tasolla. Että se on sinä ja minä, me arvostaa toisiin. Mä ymmärrän, että tämä ihailu on projisio. Että mä en ajattele, että sä oot täydellinen tai mitään. Mutta mun näkemys on se, tämä on tietysti taas mun näkemys, että me ei missään nimessä saada hukata sitä ihailun energiaa, koska se johdattaa meitä kohti jotain meidän omaa potentiaaliamme. Ja tämä on se, minkä takia se ihailu on, sen mä halusin niin kuin tuoda tähän esille. Mä olen täysin samaa mieltä, mutta kun sä oot niin tietoinen, että kun siinä on niin iso ero, että kun sä käytät tätä metatasolla näin loistavasti, ja äsken tämän sanallistit niin kuin tällä tavalla, niin se ei tavallaan ole enää sitä per se ihailua, vaan siinä on hirveän iso niin kuin merkitys. Sä oot nähnyt sen merkityksen jo itsessäsi. Mutta silloin kun me puhutaan siitä tavallaan yhden tason ihailusta, joka ei ole ihmiselle avautunut, niin siinä se ihminen hakee siitä ihmisestä jotakin. Tämä on oikeasti mun työssäni yksi suurimpia haasteita, koska tämä ihailu ohjaa siihen, että ne ihmiset tulee hakemaan multa jotain. Ja mun on vaikea niin kun sitä myyttiä, no ei sinänsä, mutta kun se myytti on siinä, että jollakin olisi jotain. Mä keskeytän, mä lainaan sua täällä näin. Apua. Mä teen semirakkaudellisen provokaation tähän kohtaan. Apua. Voiko olla, että tässä on joku semmoinen, että sä et vielä uskalla olla ihailun kohteena? Voi hyvin olla, voi hyvinkin olla. Ei tarvitse mennä siihen keskusteluun, mutta koska mulle tämä ihailu on, se on semmoinen, että se tuntuu vaan niin kuin semmoiselta elämän iloiselta. Mä näen, kun mä ohjaan lapsille jalkapalloa, että ne ihailee jotain, ketä osaa hyvin. Mielestäni se on niin semmoinen niin kuin luontainen niin kuin impulssi meidän sisältä niin kuin kasvaa kohti jotain. Ja mä oon samaa mieltä, että siinä on sikana vaaroja, jos sä otat ihailu liian tosissaan, sitten nousee hattuun ja sitten tulee narsismia, hyväksikäyttöä, diipadaapa, koko niin kuin mylly lähtee pyörimään, mutta siinä on joku semmoinen sen ihailun ytimessä semmoinen, että mikä on mulle kauhean tärkeä.
Mä saan kiinni. Ja kyllä mun täytyy niin kuin sanoa se, että mä en ehkä itse käytä samaa termiä, mutta se kun sä avasit ton ihailun, niin mä oon täysin samalla linjalla. Et me tarvitaan ihmisiä, joita kohti me mennään. Mun koko matka, en mä olisi tässä ollenkaan, jos mä en olisi lähtenyt niin kuin tutkimaan asioita. Ketä siellä on ikinä ollut ensimmäisiä John Kabat-Zinn ja kumppaneita. Mä lähden sieltä, niin kuin mennään traumoja kohti. Jokainen ihminen on ollut tavallaan se hetken, se ideaali mulla. Jordan Peterson on ollut hetken mun ideaali. Siellä on ollut niin kuin tiettyjä, mä jopa seurasin vähänkaan Sadgurua hetken aikaa. Ja, mutta kyllähän mä oon kameleontti. Se kuuluu myös trauman tähän fragmentoitumiseen ja tähän traumakäsitykseen. Mä niin kuin tavallaan otan tiettyjä asioita, mä näen tiettyjä asioita, mä tavoittelen jotain asioita. Kyllähän se sitä on. Kyllähän se, mä varmaan sä oot niin kuin nähnyt minus jotain ja mä näen sussa jotain ja näen monissa muissa ihmisissä. Mutta me ollaan myös tietoisia. Meidän täytyy muistaa se, että on, niin kuin mä sanoin edelleen, on eri asia polttaa se kannabissätkä ja sen jälkeen pelata tietokonetta 12 tuntia, kuin polttaa se kannabissätkä ja olla tietoinen, mitä mun päässä tapahtuu. Se tietoisuus on se olla tietoinen jostakin ihailustakin, niin se on ero kuin ihailla. Siinä on kaksi. Siinä on syvä ero. Ja mun mielestä se, mitä sä kuvailet tuosta ihailusta, niin se on just sitä, mitä mäkin teen. Me olemme tietoisia siitä, ja siihen mä haluan ohjata, enkä siihen puhtua se ihan. Saatko sekin, mitä mä haen tässä? Niin kuin? Saan kiinni, mutta mä kysyn sinut silti, että ketä sä nyt ihailet? Ketä on sellaisia tyyppejä, jotka niin kuin koskettaa sua, jotka niin kuin, että hei, wow, tässä on joku tosi niin kuin semmoinen, mikä, siis tällä hetkellä, ketkä niin kuin herättää sinusta tai tämmöistä? No mulla oli tämä... Tässä on tietty, niin kuin, mä en ihan varauksettomasti sano oikeastaan mitään, mutta mä oon tällä hetkellä tutkin. Mä aina tutkin tiettyjä asioita, mitkä niin kuin on. Tämä Klaavun kirja oli hyvä. Mä sain hetkellisesti hänestä tosi paljon inspiraatiota ja hän syvensi asioita. Mä en koe, että mä ihailen häntä, mutta hän on mun kanssaajattelija. Ja sitten mä tutkin tällä hetkellä sensomotorista psykoterapiaa, joka on taas semmoinen yksi kanssaajattelun kohde. Pat Odgen, en mä tunne häntä kovin hyvin. Mä oon Hubermanin läpissä ollut aika paljon nyt viime aikoina, tutkinut siellä, mä imuroin aika kauankin tuossa muutamia kuukausia tiettyjä asioita. Mulla tulee niinku tämmöisiä kiinankkureita, mä yritän niinku seurata intuitiivisesti tätä, että mihin tätä niinku mua viedään. Täällä on joku Donald Kalshed on ollut hetki. Tää oli tosi kova, tää Patricia Eddie Youngin Understanding and Treating Chronic Shame. Tämä oli mulle niin kuin tosi, kahlasin tätä. Mun niin kuin kirjat on semmoisia mun ehkä, missä mä sitten löydän niin kuin itseni. Just nimenomaan kanssa ajattelusta. Tällä ihmisellä on jotain, mikä herättää mussa jotain. Mä tunnistan itsessäni olevaa tämän ihmisen kautta. Ja siihen mä haluaisin enemmän mennä, niin kuin, että ei se ole, niin kuin, kun mun lähtökohta, mun premissi tavallaan sieltä lapsuudesta on, että mun täytyy joko puolustautua, mun täytyy siis jotenkin argumentoida niin, että kaikki ymmärtää mut. Siksi mä varmaan niitä videosarjoja osaan tehdäkin kohtuullisen hyvin, kun mä oon isän kanssa joutunut väittelemään ensimmäistä 15 vuotta. Et mä en voi niinku ihan myydä ihan mitä vaan. Mun täytyy niinku tavallaan olla selkeä, koska hän ei ymmärtänyt mitään. Hän ei halunnut myöskään ymmärtää mitään. Mä tiedän, mistä mä tuun. Mutta enemmän, missä mä nykyään haluaisin olla, on se kanssaajattelu. Et mä en niinku, et jokainen ihminen, mitä mä kohtaan, niin voi antaa jotain. Kyllähän se, me tiedetään, nyt tämä voi kuulostaa New Age-meiningiltä, mutta mulla on mielenkiintoisia tapahtumia tulee välillä mun elämässä, että missä mulle kerrotaan jotakin asioita, siis ihan hämäriä viestejä. Nyt mä en todellakaan halua mennä ihan niin tämmöiseen, että vau, että minä saan jotain viestejä jostain, vaan että joku laittaa mulle mun elämän kohtaan, joku asiakas vaikka laittaa viestiä, kenen kanssa mä en ole siis ollut asiakassuhteessa, mutta hän olisi halunnut, mutta siellä ei ole ollut resurssiongelmia, et cetera. Hän laittaa mulle ihan vaan randomina, kun mulla on tietty kriisi mun itseni oman käyttäytymisen kanssa, että niistä, hän kirjoittaa näin, tietämättä mun tilanteesta mitään, että joo, kyllä niistä häiriötä aiheuttavista niin kuin toimintamalleista, niistä on hyvä jollakin aikajänteellä päästä eroon, piste. Ja mä mietin siinä kohtaa, että mitä nyt, että mikä tämä juttu on, mutta kun mä otan siitä sen, ja näen sen itteni, että tässä on nyt joku mulle osoitettu viesti, ei niinkään universumta viesti, vaan että pysähdyt Jussi tähän näin vaan miettimään tätä, että miksi sä pysähdyit tähän ensinnäkin, miksi tämä pysäytti. Ajattele tämän lauseen kanssa hetki yhdessä. Sitä on niin kuin kanssa, että no se voi olla kuka tahansa, se voi olla ihan kuka tahansa. Mitä sitten ne ihmiset, jotka on kuunnellut tätä podcastia ja on nyt joko... ihailee tai kuulee kutsua tai haluaa tietää lisää jotain susta tai sun touhuumisesta, niin
mistä sut löytää niin kun, mistä fyysisesti ja onko jotain uusia projekteja, mitä sä haluat meille mainostaa tähän loppuun vielä? Joo, mä olen Turussa, toimin. Mulla on täällä semmoinen paikka kuin Filius et Fila. Ja on yhteisövalmennusta, mulla on yksilöterapiaa, eli tätä kehollis-dialektista terapiaa, kehollis-dialektista valmennusta. Mä toimin etänä, mä toimin kasvotusten. Voi ottaa muun yhteyttä, varmaan ehkä laitat siihen sitten yhteystiedot tai mitä ikinä. Ja voi ottaa yhteyttä. Mulla on erittäin mielenkiintoisia intensiivijaksoja tulossa syksyllä 2023, jos se lähtee liikkeelle kivasti, niin ehkä sitten myös 2024. Ne on sellaisia intensiivijaksoja, missä me hoidetaan häpeää. Häpeää hoidetaan sillä tavalla, että me tullaan sen häpeän kanssa turvallisesti esille. Ja me tullaan turvallisesti esille puheen tasolla, eli kognitiivisesti, ja sitten me tullaan somaattisesti, eli kehon tasolla. Ja se on mulle, mitä mä tietysti yritän tässä mainostaa, koska mä oon tosi innostunut niistä, ja mä koen, että ne on sellaisia asioita, missä moni ihminen saisi niinku hyviä lähtöpisteitä, lähtökohtia, avauksia. Ne ei ole todellakaan mitään semmoisia kursseja, mitkä poistaa traumaa, semmoinen ei ole mahdollista neurologisesti, mutta ne antaa avauksia nimenomaan siihen häpeän tunteelle ja siihen yksinäisyyden tunteelle, joka ohjaa meitä koko ajan pois sitä ihmisestä. Ja mulle se turvallinen altistaminen tietyllä tavalla, siitä puhuminen, jakaminen on yksi tapa niin kuin eheytyä häpeästä. Sitten mä oon niin kuin häpeästä alkanut eheytymään. Sitten mä kannan sitä edelleen mukana. Eli se on yksi juttu. Syksyllä voi tulla Turkuun. Mulla on myös täällä mun kotona niin muutama paikka, jos tulee jostain muualta, pohjoisesta vaikka esimerkiksi tai jostain muualta. Ja muuten voi tästä lähiseudulta tulla ihan päivittäin. No, keskiviikko illalla on ensimmäinen tapaaminen siitä sunnuntai-päivään, tämmöisiä intensiivijaksoja. Ja sitten voi kysyä kaikenlaista, niin kuin, voi heittää, niin kuin, että hei, mulla on tämmöinen juttu, että mitäs Jussi ajattelet. Että mä yritän auttaa mahdollisimman hyvin. Se on se mun yksi elämän tehtävä. Ja hei, kiitos Jussi tosi paljon, kun tulit Miehen mieli -podcastiin. Ja kiitos. Kesän jatkoa. Hei, kiitos.